No niin, oikein hyvää keskiviikkoiltaa täältä Videospacein toimituksesta ja yhteiskatselu on nyt tulossa pitkästä aikaa. Ai. Joo, hei, ö, ihan oikeastaan extempore lähdin tämmöstä tekemään, koska satuin huomaamaan, että nyt on tulossa hyvä leffa, Stanley Kubrickin Full Metal Jacket vuodelta 1987, pääosissa Matthew Modine ja Vincent D'Onofrio ja tietysti R. Ermey. Ja yleensä, tää on aika sopiva filmi mun mielestä yhteiskatseluun, että tää on varmaan kaikille tuttu leffa että tää on niin kuin helppo sillain, välttämättä, no en tiedä onko siellä kauhean monta, joka on ekaa kertaa näkemässä tätä elokuvaa, mutta ainakin meikäläiselle on tosi tuttu elokuva. Ja tässä kun tätä elokuvaa menee tässä eteenpäin, niin aika paljon selittää sitten vähän kaikkea taustoja. Mulla on paljon nippelitietoa ja sitten vähän semmoista, että mitä tämä meikäläiselle merkitsee sitten tämä kyseinen elokuva kyllä. Joo, kyllä, tää on alkaa siis TV5, eli mulla se on ainakin kanava 7 jostain syystä, alkaa 9, eli idea on se, että se pyörii tuossa suoraan mun edessä televisiossa, mutta teille kuva ei näy. Toivottavasti siellä on paljon pääsette katsomaan niin kun kakkosruudulta sieltä ja samalla sitten seuraamaan tätä chattia sitten toiselta ruudulta sitten, että joo. I'm in a world of shit, sanoo California Jani kyllä. Let me see you warface. Sitä justiin unohtu kirjoittaa tuohon. Mä ajattelin, että tää illan lopussa tulee sitten, että let me see you warface, niin arvotaan leffapaketti sitten, niin sen jälkeen kun leffa loppuu, niin sitten saa kirjoittaa sinne your warface ja sitten otetaan Raatteen-tie kilpailu siitä, leffaralli sitten, joka palkintona on sitten leffoja kyllä joo. Mutta tosiaan, hei lähetyksen aikana myös, jos haluaa, niin voi äänestää sitten superchatilla tai jäsenviestillä parasta Stanley Kubrick-elokuvaa. Pistäkää lainausmerkit vaan siihen nimeen, niin se tunnistuu sitten, ainakin pitäisi tunnistua siihen. Jos ei tunnistu, niin mä lisään sen sitten manuaalisesti siinä sitten kyllä. Ketäs meillä täällä nyt sitten on? J.A.A.T. Sampola, Majolli, elokuvamaailma tekee yhteiskatselun live, okei. Lahjoituskirjat tuli tänään perin. No niin, toivottavasti Ghost Dog oli ihan hyviä filmejä. Mä en nyt muista, mitä mä sulle lähetin, mutta varmaan jotain Blu-rayta sitten taisi olla kyllä. Voi olla, että nyt ei kyllä kehtaa ihan huutaa tällä. Mä en muista edes, koska viimeksi olisi ollut tällainen arkilive, että onhan ollut siis viikolla, niin kuin esimerkiksi jouluaattona on ollut, vappuna on ollut, mutta siis tällä olisi tällainen arkinen live, että nyt mulla on ihan normaali työpäivä, on kyllä sitten seuraavaksi huomenna, että ja varmaan teilläkin on sitten kyllä. Joo, me voidaan puhua sitten tästä Hartmanista ja kuinka oikea hahmo se on. Ja mulla on, niin kuin mä sanoin, mulla on paljon tosiaan nippelitietoa sitten tästä, että kuinka R. Ermey päätyi tähän rooliin ja kuinka Vincent D'Onofrio päätyi rooliin ja mitä kaikkea ja missä se on kuvattu, vähän käydään läpi sitä ja vähän kaikkea tämmöistä. Ja totta kai, jos sulla on jotain hyvää nippelitietoa, niin heitäpä ihmeessä sinne chattiin sitten. Ja tosiaan sitten että nyt viikonloppuna ei sitten ole tällä kanavalla live-lähetystä, mutta toi elokuvan expertit-jakso tulee sitten siinä lauantaina joskus iltapäivästä sitten, että on toi Cinemadrome. Onko siellä ketään, joka on tulossa Cinemadromeen, niin se on nyt tuossa perjantaina ja lauantaina, niin ei kerkeä sitten tulee. Rauli ainakin tulee ja ehkä me kuvataan Raulin kanssa vähän videokin siinä sitten kyllä. Mutta oli mulla oikeastaan toinenkin motiivi sitten kuvata tämä video tai pistää tämä live-lähetys. Nimittäin Videospace-kanavalla on tässä ollut nyt 97 000 katsojaa 28 päivän sisään. Ja mä toivoisin näin, että jos mä vedän tämmöisen extempore liven yhteiskatselun, niin tällä saisi just sen verran katsojia, että se pystyisi niin kuin
Ehkä menee rikki se 100 000. Mä tiedän, että se on se V-jakso, mikä on kerännyt sitä katsojakuntaa sinne, se kun se on trendannut yhtäkkiä. Mutta niin kuin mä toivoisin, että jos edes vähäksi aikaa saisi sen 100 000 yli, niin se olisi kyllä tosi rentoa sitten kyllä, että pistäkää kavereille vinkkiä, että tulee katsomaan vähän yhteiskatsolana sitten tätä hienoa elokuva. Monellekos tämä, siellä nyt onko siellä ketään siellä katsomassa, joka ei koskaan ole nähnyt Full Metal Jackettia kyllä? JK on tulossa kyllä. Milloin sä oot viimeksi katsonut Full Metal Jacketin? Joo, se taisi olla silloin. Mulla on siis kanavalla videokin jo. Mä en edes muistanut. Mutta mä oon tehnyt aikoinaan Full Metal Jacket. Eiku joo, se on ihan hyvä se paikka. Full Metal Jacketti 4K-arvostelu ja silloin on viimeksi kattellut. Olikos tää hyvä? Kai tää oli ihan hyvä julkaisu kyllä tää. Mutta mä en tiedä sitten, miten tää nykystandardeihin vertautuu sitten, että onhan se vähän, tääkin on tullut, onko tää julkaistu jo 10 vuotta sitten? Ei sitä nyt ihan niin kauan, kun olisiko se 5 vuotta sitten, kun mä tein sen video, että en muista nyt, mutta onhan siitä vähän aikaa sitten mennyt joo. Kyllä, mulla on tässä muistiinpanoja, otetaan ne nyt esiin ja lisäksi avaan tuolta Videospacesta sitten tämän näyttelijälistan kyllä esiin sitten tosta, mutta ei aleta vielä puhumaan ihan vielä. Odotellaan, että jengiä tulee sinne katsomoon ja sitten, että leffa alkaa sitten. Tämä voi toimia myös vähän tämmöisenä kommenttiraitana sitten, että jos joku katsoo myöhemmin ja pyörittää sitä omina aikoinaan, niin sitten se periaatteessa ne asiat tulee siinä sitten. En tiedä, tekeekö kukaan semmoista, mutta jos tekee, niin joo. Mitäs mun piti sanoa Joo, se piti vielä sanoa, että tehdään sillä lailla myös, että kun leffa alkaa, mä sanon äänimerkki. Ja sitten kun tulee mainoskatko, niin mä sanon äänimerkki. Niin sitten ne, jotka katsovat sitä sitten siellä kotona jälkeenpäin tai kenties katsovat sitten omalta 4K-levyltä tai jopa VHSltä, niin saavat äänimerkin sitten, että koska tulee mainoskatko ja sitten äänimerkki, kun se jatkuu taas, niin voitte jatkaa sitä kätsysti siinä sitten jo. Joo, mulla on tosiaan tässä tää alkuperäinen VHS. Tää oli legendaarinen kasetti. Puhutaan vielä tuosta elokuvan aikana vielä siitäkin sitten, että tää on tullut katsottua vaikka kuinka monta kertaa ja sitten tosiaan toi 4K, se on vasta kerran tullut katsottu ja oli mulla se jossain vaiheessa se DVDkin sitten ja on mulla muuten jo, hei mulla taitaa olla se Suomi Blu-raykin tuo jossain Blu-ray-kätkössä, että kyllähän tää on sen verta ikoninen filmi kyllä, että ei siinä mitään. Onko hyvä elokuva? Kyllä tämä on hyvä elokuva. Etkö ole nähnyt sitä Someclips, tätä elokuvaa? Ja Teveini on paikalla. Morjesta vaan, Tevein. Someclips ei ole katsonut, koska hän pelaa mieluummin pelejä. Okei, no eikä siinä mitään. Mutta kato nyt ihan piruuttaa samaan aikaan sitten. Pitäisi Suomen puolustusvoimien tehdä oma versio tästä, ei mitään koti, uskonto ja isänmaan juttu, vaan muistutus, että sota on helvetti. Niin se kyllä on, joo. Kyllä tämä varmasti niin kuin monissakin piireissä lasketaan yhdeksi merkittävimmistä sotaelokuvista kautta aikojen kyllä. Mikä on lempielokuvasarjasi? Aika paha kysymys kyllä. No sanotaan, ei vitsi, mun tekisi mieli sanoa, että Alien tai Terminaattori, mutta niissä on niin paskojakin filmejä sitten. Indiana Jones, ei vittu, siellä on niin paskoja filmejä kanssa siellä lopussa, mutta jos sanotaan näin, että jos voi valita vaan, että niin 2 ensimmäistä, niin sitten ilman muuta niin Alien, no okei, Terminaattori, no okei, ne on yhtä hyviä kyllä. Hei, elokuva alkaa. Oho, tää menikin yllättäen. Vähän varkain tuli tää. Okei. Noniin.
Stanley Kubrick-filmi tosiaankin, vuodelta 1987. Mulla on muuten tässä nyt juomana tää tämmönen Magnum Pepsi. Tää on, jotenkin mä tykkään näistä pint-kokoisista sika hyvin. Siinä on meillä Vincent D'Onofrio näyttelee Gomer Pylea, jonka hiuksia just ajellaan tossa. Ja näähän on ihan oikeasti ajeltu nämä hiukset näitä näyttelijöitä luonnollisesti. Ja siinä on Matthew Modine. Joo. Ja se, tiesitkö sitä, tää oli mulle vähän yllättävää, mutta siis tää on ensin kuvattu sitten se lopun sotaosuus. Se on kuvattu tätä treenikohtausta ensin. Lisäksi se, että se on myös vähän yllättävää, että tää on kokonaan kuvattu siis UK:ssa, lähellä Lontoota. Että aika hyvin ne on onnistunut saamaan sen näyttää niin kuin ensinnäkin joltain USA:n treeni joltain alueelta ja sitten myös niin kuin, tiedätkö, Vietnamilta. Mutta se pitää mainita myös heti ennen kuin unohtuu tähän alkuun, niin tämähän perustuu kirjaan. Tai oikeastaan novelli, lyhyt kirja. Ja siinä on Hartman. Tämä on ehkä niin kuin Kubrick-elokuvista paras hahmo ikinä kyllä. Joo. Mitä mieltä olette Hartmanista? Joo, puhutaan Vincent D'Onoforista. Se tuli mielenkiintoisesti portsarihommista tuli tähän näyttelemään. Ei niinku voi kuvitellakaan, että minkälainen on onnenpotku. Mutta siis tämä perustuu semmoiseen kirjaan kuin The Short Timers, jonka on kirjoittanut Gustav Hasford vuonna 1979. Ja se on semmoinen toinen Vietnam-kirjailija kuin Michael Herr, jolla oli oma Vietnam-kirja, niin se on sitten lisännyt siihen kanssa omia juttujaan kyllä. Mun pakko pistää vähän. Tää on niin ihan omaa luokkaansa kielenkäytöltään tää Sergeant Gunnery Hartman kyllä. Joni Ahonen kysyi, että Japen kanssa jälleen yhteiskatso. Itse asiassa kysyin Japea tähän. Jape olisi tullut, mutta sillä on bänditreenit. On vissiin nyt tänään. Ja itse asiassa huomenna tulisi myös Matrixi. Kiinnostaisiko se teitä sitten? Joo, ei nykyään ei tulisi tämmöistä dialogia kyllä. Siis se studio sanoisi, että Who said that? Who said that? Who the fuck said that? You cocksucking communist, cocksucker motherfucker! Siis en mä tiedä. Tää on jotenkin niin älyttömän niin kuin mukaansa tempaava tää alku. Ja siis nimenomaan tämän Hartmanin takia kyllä tässä. Okei, mä en ole nähnyt tätä IMAX-juttua, Anton Hurja sanoo siellä. Hell, you can come to my house and fuck my sister. I got your name. You will not laugh. Tuossa on just toi kuva, mikä on tuossa. Pistin tuohon reunaan ton kuva. Moniko siellä teistä katselee tätä? Mutta siis hei, joo, tuosta Japesta tuli mieleen, että siis oli puhe, että ei nyt lauantaina, mutta seuraavana lauantaina olisi Kommando. Sitä puhuttiin Japen kanssa, olisiko se hyvä? Let me see you Warface! I'm not impressed. Joo. Niin, tästä Erle Ermeystä pitää sanoa se, että sehän tämä ei suinkaan ole hänen ensimmäinen elokuvansa, eikä edes ensimmäinen tämmöinen kapparirooli tai kouluttajarooli, vaan sehän on tarkkasilmäinen katsoja voi nähdä hänet tuossa Apocalypse Nowssa. Se on yksi niistä helikopterilentäjistä kyllä. Ja sitten myös tässä Boys in the Company C, mitä en ole ikinä nähnyt, niin siinähän sillä on rooli, missä se näyttelee nimenomaan samanlaista treenimiestä. Tai tämmöistä kouluttajaa, kapparia. Ja sehän oli
toinen mies oli valittu tähän rooliin. Se oli semmoinen ukkeli kuin, jos mä näen sen tuon nimen, se oli se Tim, Tim. Mä tiesin, että mä unohdan sen tuosta. Semmoinen mies kuin Tim Colseri oli valittu tähän rooliin, tämän kapparin rooliin. Itse asiassa sitä ennen, tiesittekö sitä, Stanley Kubrick oli harkinnut rooliin myös Robert De Niro ja sitten oli toi Ed Harris. Sillä oli nämä nimet listalla. Joskin Robert De Niron se hylkäsi sen takia, koska ajattelin, että se oli vähän liian ilmiselmä ja sitten se, että niin kun ihmiset ihmettelivät, että miksi se kuolee sitten niin kun siinä yhdessä vaiheessa tai ennen puoliväliä. Ja sitten Ed Harris olisi muuten tullut, mutta se sanoi, että okei, mä pidän vuoden lomaa näyttelyhommista, niin ei tullut sen takia. Mutta tosiaan R. Lee Ermey oli tehnyt pieniä rooleja. Tähän se palkattiin neuvonantajaksi. Ja tosiaan tämä Tim Colseri oli valittu siihen jo. Mutta sitten tämä teki paljon semmoista lobbaustyötä tämä R. Lee Ermey näiden erilaisten koekuvausten kanssa ja muiden näyttelijöiden kanssa tässä niin kuin neuvonantajan kapasiteetissa, että se esitti joka päivä tätä roolia siinä ja vittuili kaikille ja vitusti ja tiesi, että Stanley Kubrick kyllä niin kuin kiinnittää huomioon tähän ja se oli tosiaan niin kuin luvannut sen toiselle jo sen roolin, mutta sitten kyllä se lopulta sitten Stanley Kubrick katsoi, että se katteli näitä tämmöisiä harjoitusnauhoja, VHS:ia, mitä ne oli kuvannut ja sitten se huomaa, että ei vittu, siis tämä äijä, joka on kouluttaja, koska Tim Colseri oli ollut kanssa niissä nauhoilla, mutta se ei ollut vetänyt sitä kauhean hyvin, koska niin kun, se oli vaan niin kuin puhunut tyyliin paperista niitä repliikkejä, mutta onko se sinä Ville Lähde, onko tämä minä? Okei, en mä tiedä kuka sä oot. Yes, if you are not you and me are not me, then who am I? Jeesus tätä kehitystä. R. Lee Ermey oli Sevenissä kanssa. Mutta joo, R. Lee Ermey tosiaan sitten palkattiin sen Tim Colserin asemasta tähän ja se oli ihan älytön niin kuin, pettymys tälle Tim Colserille. Mutta Tim Colseri tullaan näkeen tässä elokuvassa vielä myöhemmin. Mä sanon sit, kun se tulee kyllä. Joo, hei, tossa muuten unohdin ton, mutta R. Lee Ermey hän näyttelee Frighteners siinä Peter Jacksonin kummituskoplassa sitä kummitusta, joo, vähän sama. Mä en osaa sanoa Ville Väliaho, että mitenkä USAn armeijassa toi kutsuttelu menee sitten. Että ei puhuta arvolla kyllä, mutta joo, se olisi ehdottomasti herra alikersantti, vaikka täällä Suomessa olisi kyllä tämä. Mä en tiedä, mä en voi tätä aikaa muista, tai en muista, tai en tiedä miksi näin. Hacksaw Ridgeissä Vince Vaughn koitti selvästi jäljitellä Hartmanin hahmoa, mutta eihän se ole mistään kokoisin. Pelkkää huutamiset ja solvaukset oikein riitä. Mä en edes muista koko leffa. Mä tiedän, että mä oon leffoissa käynyt kattoon Hacksaw Ridgein. Ja mä muistan elävästi, että olin kyllä aika pettynyt kyllä tähän Hacksaw Ridgeen, että ei se kyllä mun mielestä mikään kauhean hyvä ollut kyllä. Ehkä se joskus pitäisi katsoa uudestaan. Eikö se ollut Mel Gibsonin elokuva? Taisi olla, joo. Joo, kyllä. R. Lee Ermey on aika monessakin elokuvassa. Se on myös siinä Texas Chainsaw Massacre. Onko se Texas Chainsaw Massacre remakein jatko-osa? Onko se The Beginning? Lisäksi R. Lee Ermey nähdään myös sitten tuossa science fiction elokuvassa kuin The Rift. Se on vähän aikaa sitten tuli katsottua, niin siitä muista. Joo, tämähän oli rakennettu studioon kokonaan tämä, ja tämä oli rakennettu sillain tämä koulutustupa sillä että se
että se ei vaadi niin kuin mitään niin kuin semmoisia niin sanottua valaistusta, vaan se on niin kuin kaikki rakennettu sisään tämä valaistus. Se on iso haaste elokuvan teossa, että pitää niin kuin vaihtaa valokalustoa, mutta se oli rakennettu sillä lailla, että nuo ikkunat on niin kuin periaatteessa ne valot. No tässä tapauksessa, kun ollaan nyt yöllä, niin se on noi tavalliset valot, mitä siellä on, niin ne on ne valaistukset. Ja lisäksi tämä oli kuvattu tosi herkälle filmille. Mä en ole filmiasiantuntija, mutta katsoin siitä semmoisen dokumentin kyllä, että kun se oli se tosi valoherkkä filmi, millä tämä on kuvattu, jotta saatiin nimenomaan tällainen periaatteessa realistisessa valossa taltioitua niin semmoista realistista kuvaa. Ai niin joo, on Deadly Groundissa on kyllä kans Early Ermi, joo. Joo. Tässä on hienoa tämmöistä, armeija arkea, että kuinka ase on hieno asia. Gun is good, penis is bad. Sitä mä en tiedä, oliko se tuossa Toy Storyssa, kai se sitten on. Jep. No muita näyttelijöitä sitten, tässä on tietysti tämä Private Joker, tai mistä tulee Private Joker, niin mikä menee sitten siinä Vietnamiin myöhemmin, niin se oli Matthew Modine, joka oli siis nouseva tähti, voisiko sanoa niin tässä vaiheessa, että semmoisen leffassa kuin Birdie, en ole ikinä nähnyt niin näyttelijä. Vaikka tämä elokuva julkaistiin 87, niin huomatkaa se, että tämähän kuvattiin 85 ja tämä tekoprosessi oli käynnistynyt jo niin kuin tyyliin, en mä tiedä, 80-luvun alussa jo heti Shiningin jälkeen, että Kubrickillähän yleensä kesti aika kauan, kun se näitä leffoja duunasi sitten. Niin, että siis joo, Matthew Modine sitten, Kubrick oli nähnyt siitä jotain pätkiä, tiedätkö, ja sitten se haluaa, että tee mulle nauhaa, ja sitten se oli tehnyt, ja sitten okei, sä jätkä tuut tähän näytteleen sitten. Mutta sitten tämä on mielenkiintoisempi tapaus, tämä Sergeant Pyler Gome, tai Gomer Pyle siis. Oliko Matthew Modine on Stranger Things? Ai jaa, mä en muistakaan tuommoista. No en mä sitä kyllä katsonut kuin 3 seasonia kyllä. Mutta oliko se siinä alussa? Kato, joo, mä just selitin JK tossa, että siis se on se, eikö se ole ilmestyskirjan soturit on se Boys from the Company Sea? En mä ikinä nähnyt sitä, mutta siinähän on toi Arlie on samanlaisessa roolissa kyllä. Mutta tosiaan Vincent D'Onofrio, miten se sanotaan, D'Onofrio, eli tämä Gomer Pyle, tämä paksukainen sitten, niin sehän oli sitten ollut niin kuin näyttelykoulussa sitten ja jostain syystä tuntenut Matthew Modine, oliko ollut samoissa kursseilla tällä ja sitten Matthew Modine oli ollut tätä tekemässä tätä leffaa ja se oli sitten, tämä oli portsarihommia teki tämä Vincent D'Onofrio samalla ja Hard Rock Cafeessa oli portsarina ja sitten Matthew Modine tuli sinne baariin ryyppään tai en mä tiedä tuliko se syömään sinne, en mä tiedä mitä se teki, mutta se oli sitä morjes, se oli siinä ovella, morjes ei mitään, mitäs ukkeli ja mitäs tällä, ei mitään, ei paskepetä, ihan vitun kova, että on menossa Stanley Kubrickin elokuvaa ja sitten Vincent D'Onofrio, ei vittu, älä vittu paskaa jauhoja. Ja sitten Matthew Modine sattui tietämään, että siinä on rooli vielä roolittamatta. Tämä oli viimeinen rooli, minkä ne roolitti, tämä Gomer Pyle. Perseesi on kuin 70 kiloa purukumia oli äsken suomennettu tossa. Ei oikein kerkeä nauttia tästä filmistä, kun pitää koko ajan heittää faktatieto. Niin, no siis toi oli, siis ensin oli luullut, että on niinku kusetusta tää, mutta niinku Stanley Kubrick oli soittanut, että hei, se oli jostain syystä se oli kiinnostunut, miltä se näyttää.
tai jotain. Ja sitten oli soittanut, että tee mulle niin kuin nauha, että sano näitä repliikkejä tällä. Ja sitten se oli tehnyt. Ja sitten se oli, ensin luullut, että se on pila. No ei ollut pila. Ja lopulta sitten Stanley Kubrick, että hei, se olisi siinä se rooli sulle sitten. Ja se on niin kuin ensimmäinen rooli elokuvassa on tämä rooli. Ja Herran Jumala, tämä mies kyllä niin kuin, he nails it. Huolimatta siitä, että minkälainen tuotanto tämä on, niin silti tämä mies kyllä niin kuin, on heti Hartmanin jälkeen muistettavin hahmo kyllä tästä elokuvasta. Anteeksi niisti. Nenä vähän jotenkin meni tukkoon tuossa höpistessä. Get the fuck down over my obstacle! What the fuck? Revin palli irti, jotta et voi saastuttaa muuta maailmaa. Vaikka se saisi jokaisen Kongon kannipaalin kullin surkastumaan. Mä mietin ensin, että tosiaan olisiko se yhteiskatselu ollut niin kuin huomenna Matrixi, mutta sitten kun huomenna tulee kuitenkin video ulos, niin sitten siinä on liikaa sitten yhdelle päivälle ohjelmaan. Toivottavasti tämä tyydyttää teitä, hyvä herrasväki kyllä. Tästä itse asiassa oli paljon puhetta, että lähtikö Ermeltä koskaan ääni kunnossa. Kyllä lähti kuvauksessa äänitä. Ne piti vähän ajoittaa siihen mukaan, että miten ne kuvaa näitä, kun Ermillä siis lähti äänet, että sori, että niin kun, se oli sanonut, että sori, että mä yritän parhaani, että niin kun, mutta ei pysty, tiedäkö, se lähti. Ja siis semmoinen mielenkiintoinen juttu mä kuulin kanssa tuossa, kun tutkin näitä juttuja, niin Matthew Modini, vaikka se oli ton kaveri, ton Vince, hei, tulee sun mainoksia. Ei tule vielä. Ei tullut mainoksia, joo. Niin Matthew Modinilla ja Vincent D'Onofrio, vaikka ne oli kavereita, ja se oli vähän niin kuin saanut ton Vincent D'Onofrion tähän mukaan, mutta niillä oli tullut hirveä riita tässä, kun ne oli kuvannut, tiedätkö. Se oli joku juttu, että tiedätkö, Matthew Modini on niin kuin hilpeällä päällä, tiedätkö, aina niin kuin heittää hyvää vitsiä tossa, ja sitten tietysti tämä Vincent D'Onofrio yrittää keskittyä omaan rooliinsa. Ja sitten sit se oli vaan sanonut, että hei, pidän turpaskin välillä, tiedätkö, että mä yritän keskittyä niinku. Ja sitten oli meinannut tulla tappelu siitä. Tää on varmaan vähän huonosti selitetty, mutta näin mä sen kuulin. Mutta joo. Ja sit kuulemma ne ei ole enää puhunut kauheasti sitten siinä. En tiedä, menikö välit lopullisesti poikki, mutta niinku. Ja Sir, no sir. Sir, no sir. Sir, negative sir. Siis, tässä on niin monta kohtausta niin kuin ihan pelkkää kultaa tässä treenijaksossa kyllä. Kuinkahan monta kertaa tässä on mennyt otot uudestaan? Kubrickihän on tunnettu siitä, että otti aika monta kertaa ottoja, mutta kuulemma 30 kertaa oli maksimi, mikä tämän Early Ermin kanssa otettiin joku kova. Mä en muista, mikä se oli. Olisiko se ollut se Jelly Donut-kohtaus, missä se huutaa siitä Donitsista? Joo, se taisi olla. Vincent D'Onofrio oli muuten joutunut Nyt tulee mainoksia. Jos katselet kotona, paina nyt stop ja minä huudan sitten, kun painat taas play. Tulispa vuoden 86 mainoksia. No se olisi kyllä hieno. Niin Vincent, no okei, jatketaan elokuva-asiaa sitten, kun elokuva jatkuu. Paljonkos meillä on täällä katsojia? Ja onko 160 arkilive? Se on aika paljon. Se on aika paljon arkiliveen kyllä. Niin, siitä Matrixista kysyin, että olisiko se ollut parempi? Vai onko tää teidän mielestä hyvä valinta tää? Full Metal Jacket. Tuo on kyllä kuin Rauli alikessuna, tosin vähän laimeempi versio.
onko, onko Nobodyn alikessuna ollut Rauli? Oliko Rauli alikessu? En mä muista. Ei kun kyllä se joo varmaan oli. Kyllä se muuten varmaan oli, nyt kun aloin miettiin tätä. No niin. Joo. Tää on parempi kuin Matrix sanoo, ja Tutipuntti ja Karjamsa. Stankero myös. Ja Ari toinen. Ja Janne S. morjesta iltaa. Kämikö Rauli armeija? Te voitte Raulilta kysyä näitä armeijajuttuja. Minä olen käynyt armeijaa. Mä oon 199 saapumiserää ollut tuo Parolan nummella. Palvelin 6 kuukautta. Minä olen arvoltani panssarimies, en edes korporaali. Toisaalta vähän nykyään harvittaa. Ehkä nykyään, jos mä menisin nyt uudestaan, niin ehkä mä ottaisin vähän ehkä tosissamme se homman kyllä. Jotenkin se ei tuntunut kamalan tärkeille siihen aikaan kyllä. Ville Väliahon sisko on alikersantti. Näköjään täällä Oulussa tulee lähetys Baltiaralla 30 sekuntia edellä. Siis tuo TV-lähetys. Joo, hei, mutta ottakaa myös huomioon se, että tässä lähetyksessä on 20 sekuntia viivettä. Että se muuten hei, täytyy muuten ottaa huomioon yhteiskatsolussa myöhemmin, että mun täytyy säätää että se olisi niinku mahdollisimman nopea se niinku se delay. Nyt siellä on aika paljon delaytä, että se ei mene niinku ihan synkassa sitten ton kanssa. Voi vitsi, en ottanut tätä kauhean hyvin huomioon kyllä sitten täällä. tvkaista.org myös näyttää, ja siellä on jonkin verran viivettä verrattuna perustelkkari. Joo, mutta ei kai se nyt ihan sekunnille ole kauhean tärkeää, että onko se siinä. Ehkä se on tärkeämpää, jos joku kattelee, kattelee jälkitoistona, niin sitten tietää se, että tästä nyt stop ja nyt taas sitten jatkuu tästä kohtaa. 1/15 Vekaralla oli ihan hauskaa, vaikka ihan tykkimies on Stankero. Sampola oli Sodankylässä 9 kuukautta, Spolli. Joo, tässä on tosiaan Surfing Bird on tässä. Se oli se... Missäs kohtaa se nyt olikaan? Nyt tulee muistikatkos. Ville on kyllä mikro. Ei vitu mikron B, saatana. Sä et oo käynyt Intissä kyllä. Se on ihan taattu. Missähän mun sotilaspassi on? Mä en tiedä, onkohan mulla edes tallessa sitten. Kai se jostain löytyy. On mä joskus ottanut ainakin kuvan siitä ja Nintendo-kerhokortista. Mikron B ei varmaan ole. Ootko sä nähnyt tän leffa? Et varmana oo. Olisinpa ollut sivari. Pentuna vaan en tajunnut, sanoo Veli-Pekka Koski. Niin. Se on vähän, kyllä sitä ihmisten mielipiteet voi muuttua ajan kuluessa kyllä.
Veli-Pekka Koskinen, niin joo, se arpajaispalkinto, niin voititko sä viime pelissä sen ootas, nyt mä en muista. Oliko se Freakazoid ja Veli-Pekka Koskinen, joka voitti? No joo, anyway. Ysi-kaksi Tikkakoski viesti alikerrasta. Rivi siitä sivari ja kättä lippaa, kun puhut. Viesti alikerrasta. En pidä minä. Ihan maitonaama. Ihan maitopoika. Ihan siellä maitolaiturilta. Varmaan lähdit maitojunalla heti kotiin, kun näillä Commodore 64 ei ollut heti kytkettynä siihen. Varmasti ei löydy sotilaspassia kyllä. Joo, tässä elokuvassa ei kyllä ole kauhean hauskaa tämä armeija-aika kyllä. Että tässä on kyllä ehkä parhaiten tehty tämä tämmöinen koulutusjakso, että niin kun, kuinka niin kun, se voi olla yksilöä murskaava sitten myös. Hei, nyt varmaan ei jatku. Ei ihan vielä. Tämä lähetyksen pituus oli muistaakseni 2 tuntia 20 minuuttia, joten tässä on varmaan joku 5 mainoskatkoa sitten. Olisin itse halunnut käydä miesten koulun, naiset oli jo vuoden 96 ja se näkyy. John, mikset sitten käynyt? Jaha, vain niin, että munan harmaassa, tuhkan harmaassa sopii munien väriin. No niin, nyt jatkuu. Elokuva Full Metal Jacket jatkuu ja siinä näemme Matthew Modynia sitten toi Vincent D'Onofrio nyt sitten on kouluttautumassa siinä sitten ja tääkin on kuvattu siinä jossain Lontoon liepeillä tää pihalla tää kohtaus. Itse asiassa mä en tiedä oliko tää studio lavastettu, niin oliko tää tuolla sanot toi iso, mikä se studio tuolla Englannissa on se iso studio se ei 007 studio, vaan se toinen. Mutta no joo, kuitenkin. Joo. Tässä on periaatteessa jännä rakenne tässä elokuvassa kyllä, että tämä on niinku, vähän niin kuin ehkä jopa antologinen elokuva, että tässä on niinku periaatteessa 2 eri tarinaa, mitä sitten sitoo yhteen tämä Joker. Mikä tämän oikein nimi muuten oli tämä Jokerin nimi? Ootas nyt, mä katson sen tosta. Siis joo, se on toi Matthew Modine, mutta Matthew Modine. Private Joker lukee vaan tässä, mutta se, no joo, kuitenkin. Niin, eli tämä ensimmäinen tarina on just niinku tämä koulutus, missä ne kun tehdään pojista tappajia. Mä oon aina niin kuin, mä kerron mun teorian tästä, että minkä takia se on näin. Vähän niin kuin tämmönen yin ja yang. Mun mielestä se on näin päin, että siis okei, kerrotaan kuinka pojista tehdään tappajia, mutta sitten se toinen tarinan päätös on se, kun tappajista tulee taas poikia. Tavallaan ympyrä sulkeutuu siinä sitten. Mutta se on... Joo, se missä teräsmiestä kuvata. Joo, hei Tutiputti, sä tiesit. Pinewood, joo kyllä. Joo, kyllä. Siellä tuli paljon hyviä vastauksia tähän Pinewoodin studio. Joo. Juo mikroni täällä vähän vaan kokista. Tai Pepsi.
Joo, siellä näköjään puhutaan Band of Brothersistakin kyllä. Se on, joo, ihan loistava kyllä. Tässä hienosti pikkuhiljaa toi alkaa niin kun sekoamaan sitten tämä Gomer Pyle sitten kyllä, Private Pyle. Nämä on ihan legendaarisen I don't know what. Tuleeko se tässä? Ota nyt. Joko. Tää on paras laulu ikinä. Ja, I've been told, I don't know, but I've been told. The pussy of Eskimo is mighty cold. Eiku, Eskimo pussy is mighty cold. Feel good. Mm. En tiedä, mutta minulle on sanottu. Eskimon pillu tuntuu kylmältä. Miten? Ja. Starship Troopers. Siinä on muuten myös hyvä niin kuin, videon aiheet, parhaat koulutusjaksot niin kuin armeijan elokuvissa. Tiedätkö missä on myös ihan sairaan hyvä koulutusjakso? Sitten Clint Eastwood elokuvassa Heartbreak Ridge. Joo, no siis jos multa kysytään, niin Kellopeli Appelsi, siis Stanley Kubrickin paras elokuva on 2001 Avaruusseikkailu. Niin kuulemma tää kohtaus meni 30 kertaa uudestaan, tää Jelly Donut. Holy Jesus, what is that? Joo, Kellopeli Appelsiini ja Doctor Strangelove ennen kuin Kellopeli Appelsiini, niin ainakin ne kannattaa katsoa. A Jelly Donut? Sure, no sir. Joo. Olet ällöttävä läskikasa. You was hot because you was hungry. Nauratti, kun tää laulu tuli taustalla, kun Ylellä käsitetään Trumpin sotahommia jossain podcast. Pussy of Eskimo is mighty cold. Ei pidä unohtaa Tay Leaf. No, ei se kyllä ole Stanley Kubrickin elokuva. Joo, kyllä se jotenkin siis niin kuin toi, jos miettii kaikkia niin Stanley Kubrickin elokuvia, ne on hirveän niin kuin yksityiskohtaisesti tehtyjä, niin kuin tosi huolellisesti tehtyjä, huolellisesti mietittyjä ja kaikkea. Tässäkin justiin toi, niin kuin toi periaatteessa tämä niin kuin monotoninen arkkitehtuuri niin kuin korostaa just tätä tämmöistä, niin kuin, missä sanottaisiin tämmöistä niin kuin alistavaa väkivaltakoneistoa sitten, joka tekee näistä pojista tappajia, mutta kuitenkaan olematta mitenkään niin kuin, imelä tai alleviivaava, että niin kuin, alettaisiin niin kuin, kertoa jotain nyyhkytarinoita, tiedätkö, että joo, iskä Alabamassa on sairastunut syöpään ja täällä mä vaan oon, tai että kävimme poikien kanssa kalastelemassa aina, mutta nyt se kaikki on mennyt nuoruus. Tässä ei mun mielestä mitään imelää tai epäkypsää tai mitään semmoista niin kuin lapsellista tai Hollywood-maista. Ja sehän on muuten se, että siis kyllähän toi Stanley Kubrick, sehän on amerikkalainen äijä, mutta se on vaan muutti sitten tonne Englantiin. Oliko se sitten peräti, oliko se nyt niin, että se muutti Englantiin, kun ne teki sitä 2001 avaruusseikkailua. Ja siinä, se meni niin kauan, kun ne teki sitä. Ja sitten se niin kuin, että no kai mä jään tänne asuun.
Joo, tämä kohtaus näyttää kuinka järkevää menoa Anarpas. Joo, siis tämä on nimenomaan kohtaus, nimenomaan tämmöistä niin kuin simputusta pahimmillaan. Ja tuossahan sanottiin kyllä, että siis USA:n armeijassa on aina ollut lainvastaista, siis tämän tyylinen toiminta ja niin kuin kieltä, tai siis niin kuin kiusaaminen ja simputus tällä, mutta kyllä sitä silti on tapahtunut ja varmasti Suomessakin on sama homma, ja että kyllä sitä silti on ainakin tapahtunut. En tiedä mikä se nykyään se tilanne. Kellopeli Appelsiini on mun yksi suosikeista kyllä. Joo, ja nimenomaan Stanley Kubrick oli perfektionisti, niin kuin. Siis se hio ja hio. Mä kuuntelin noita haastatteluita, oliko se toi yksi äijä, niin se sanoi, että se oli ollut 17 kuukautta kiinnitettynä tähän elokuvaan. Niin piti alun perin olla maksimissaan 3 kuukautta. Ja niin kuin, tämä niin kuin vähän niin kuin lähentelee niin kuin noita Apocalypse Now-tasoja. Ja siis siinä oli niin kuin aikamoisen niin kuin enemmän niin kuin vaikeampia tuotantoympäristöjä tässä. Että tämä oli sentään kuvattu niin kuin ihan siinä niin kuin, naapurissa, Kubrickin talon naapurissa, mutta Matthew Modine sanoikin siitä, että ei vittu, että kuvaukset loppu, viimeinen kuvauspäivä, että se halusi, että okei, mä haluan viimeisen lennon ulos maasta, että varmasti pääsee pois, ettei tuu mitään, tiedätkö, niin kuin illalla tulla, että hei, viittikö tulla vielä 9 päiväksi tänne kuvaan, sitten se venyykin 3 viikoksi taas. Kyllä, kohta on vappu ja cliffaa, hei, mitä te menette vappuna tehdä? Joo, eiköhän missä tahansa ympäristössä, missä on tämmöisiä voimarakenteita, niin eiköhän siellä esiinny jonkin sortista kiusaamista ja simputusta kyllä. Ihan varmasti. Joo, helpompi olla Hartmanin koulutuksessa kuin Kubrickin leffassa. Aivan varmasti. Hikisten leffaröhtien jaksolta Gunnerin roolin oli karvaantu Arnoldi, ei kai. Siis jos sä menet Gunnerin roolilla, siis tätä Gunnery Hartmania, niin siis ei ollut, kun siinä oli Robert De Niro kaavailtu ja sitten toi Ed Harris. Robert De Niro hylättiin, tai Kubrick sanoi, että ei liian vähän kummallisen, tai liian iso tähti, ja sitten Ed Harris sanoi, että hän pitää nyt lomaa tässä, etten mä vuoteen tuu mihinkään. En mä ainakaan kuullut, että mihinkään rooliin olisi Arnold Schwarzeneggeria kaavailtu. Ei, se kannattaa muistaa, että siis tämä elokuvan alkutuotanto alkoi siinä joskus 80-luvun alkupäässä, niin ei Schwarzenegger oikeastaan ollut vielä mikään niin kuin tähti. Olisi tosi kummallista ajatella, että Arnold Schwarzenegger olisi Full Metal Jacketissa. Come on, I'm shooting these Vietnamese. What's the matter with you? Why don't you die? Come on, what's the matter with you? I'm killing all of you. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, dear Jesus. Mutta mulla olisi kyllä tosi vaikea kuvitella niin kuin ketään muuta tähän Sergeant Hartmanin kyllä. Gunnery Sergeant Hartman. Sotilaspappi Charlie kertoo, kuinka vapaa maailma voittaa lopulta kommunismi.
God, God gets a hard on of Marines. Jumalalla alkaa seisomaan, koska kun näkee merijalkaväen miehen, koska merijalkaväen mies tappaa kaiken. Minkä takia? Come on, Hartman, don't bullshit me. You don't scare me, Hartman. I'm a private here. You don't scare me. You do what I do. You do what I tell you to do. I don't do what you tell me to do. Se olisi pitänyt, Schwarzenegger olisi pitänyt Comer Pailalla. Itse asiassa tämä muuten taitaa olla väärä, tämä televisiolähetys taitaa olla väärällä kuvasuhteella, koska ei kun se oli niin kuin toi, Kubrickihan kuvasi nämä elokuvat heti niin kuin 2001 jälkeen sillä lailla. Se oli järkyttynyt siitä, että mitenkä 2001, miten se on teurastettu televisioesitykseen, ja se tajusi, että ei vitsi, että suurin osa ihmisistä näkee mun leffat tällä lailla. Niin se kuvasi ne sitten 1,78 kuvasuhteella. Ja sitten teattereihin se rajattiin 1,85 kuvasuhte. Eli siis tämä on just se, miten se on teatterissa näkynyt. Ja sitten taas niin kuin televisionäytös ja sitten VHS niin tuli täyskuvalla sitten. Että ne on vähän niin kuin open mattena. Ja semmoinen muuten fun fact tästä, että minkä takia tämä Warner Home Videon kasetti on tällainen punainen, mikä on tosi epätavallista, niin siis siihen aikaan, kun tämä VHS tuli, niin olisiko se oli joskus 89 tai 90, niin Stanley Kubrick itse ja sitten se Leon Vitale, niin se sen avustaja, niin on jokaisen VHS-kotelon, ihan niin kuin kotelon asti niin hyväksynyt, että se tyyli vastaa sitä, mikä on suunniteltu. Eli siellä mitään muuta kuin näitä tämmöisiä näitä kommentteja sitten, että kuinka hyvä filmi tämä on ja näin. Maailman kriitikoiden mielestä kaikkien aikojen paras sotaelokuva. Okei, mistä tää Heksa ton otit? Mistä toi tietoa? Mä en ole ainakaan ikinä kuullut mutta joo. Joo, tässä on mulla 4K-versio, minkä on siis viimeksi kattonut. Mä en tajua, miksi tää kansikuva on tämmönen, että miksi tähän on pitänyt tehdä tämmönen uusi kansitaide? Hei, P. Jalonen, you just became a member. Tervetuloa jäseneksi. P. Jalonen, morjesta. Ja liityhän siihen Discord-serverille. Ja mä en nyt näe tästä, että miksi jäseneksi sä tulit, mutta jos olet uijujui tai supersäkki jäsen, niin pääset katsomaan jäsenvideot. Hei, mainoksia. Jäsenvideoita pääset katselemaan sieltä sitten. Katteleeko joku tällä hetkellä 4K-versiota tästä elokuvasta? Onko mitään tietoa, mitä Kubrick mahdollisesti oli suunnitellut Eyes Wide Shuttin jälkeen tekevänsä? Aika hyvä kysymys. Kubrickhan oli siitä tunnettu, että siis niin kuin se mietti tosi kauan näitä. Että olihan sillä pitkään oli se unelmaprojekti, että se olisi tehnyt sen Napoleon-elokuva. Se oli vissi jo 70-luvulta lähtien, mutta siinä oli hirveästi ongelmia, rahoitusongelmia ja kaikkea. Se olisi ihan sairaan kallista. Mä en tiedä, oliko se vielä niin kuin sitten siihenkin aikaan se haave, että hän toteuttaa jossain vaiheessa sen Napoleonin sitten. Mutta en osaa sanoa, että mitä olisi sitten voinut olla, että aika hyvään leffaan se jäi kyllä, että mitäs nyt Stanley Kubrickilla on 14 elokuvaa.
Ja sanotaan nyt sitten niin kuin kaikki niin kuin siitä, mun mielestä siitä lähtien, kun Strangelove, niin Doctor Strangeloveista lähtien kaikki on omalla tavallaan klassikkoja elokuvia kyllä. Killing on ihan hyvä, ei siinä mitään, mutta en mä sano, että se olisi klassikko. Okei, Paths of Glory, se on myös klassikko. Okei, se sanotaan, että se on klassikko. Ai niin joo, AI oli sillä kyllä joo työn alla, kyllä. Mutta niin olikin joo, kyllä. Mutta mä en tiedä, mikä se status oli siinä sitten, että oliko se niinku oikeasti tekemässä sitä. Se oli pitkään sitä miettinyt kyllä, mutta se vähän niin kuin antoi sen sitten Spielbergille sitten. Mä en ole nähnyt sitä AIta. Sitten mä en ole nähnyt sitä sen jälkeen, kun leffateatterissa nähnyt sen viimeksi. Napoleon elokuva ei periaatteessa muuttunut Barry Lyndöksi, mutta niin kun, se on erilainen elokuva, mutta se on kuitenkin samoihin aikoihin sijoittu ja se pystyy käyttämään niitä jo tehtyjä niin uniformoja ja kaikkea, mitä siihen on tehty. Niin, ja esituotantoa käyttää siihen. Saakeli, tekisi kyllä mieli nähdä uudestaan toi AI. Jotenkin mulla on sellainen mielikuva, että se oli tosi hyvä, mutta sitten se viimeinen 15 minuuttia, että what the hell, what the hell. Eikö se jotain, että ufot tuli maapallolle ja herätti sen robotin eloon tai jotain? Jotain semmoista. Joo, täytyy se AI ehkä sitten katsella. No muistakaa, sitten viikonloppuna ei tule lähetystä, koska olen Cinemadromessa. Toivottavasti sinne tulee paljon sieltä ihmisiä chatista. Onko siellä joku, joka on tulossa Cinemadromeen? Pistää siihen hep nytten. Ja sitten lauantaina tulee kyllä toi hikiset leffan, ei kun elokuvaekspertit tulee sitten. John Woo osa 1 tulee kaikkien katsottavaksi. Jäsenillehän se on nyt jo katsottavaksi sitten. Ja sitten mahdollisesti, jos siellä nyt on paljon katsojia, tämä kiinnostaa teitä, niin sitten olisi Japen leffavlogin kanssa sitten olisi ensi viikon lauantaina sitten olisi toi Commando, vanha kunnon Commando, John Matrix yhteiskatselu. Se olisi just sopivaan aikaan siinä. 177 ihmistä katsonut, okei. Fucking awesome. Slayera on ainakin tulossa sinne Cinemadromeen, no niin. Ei ollut kummonen AI, kun viimeksi on nähty. Tai näin. Ghost Dogin sanoo, että Commando yhteiskatselu ehdottomasti. Joo, toi Predator ja Hardboiled on mun tietääkseni loppuun myyty. Mä en tiedä, onko vielä muita loppuun myytyjä. Katsotaan tuolta. Se on aina, kun tulee sitten vähän tämmöisiä ehkä odotetumpia filmejä, niin kannattaa aina niin kun, ei kannata epäröidä niiden lippujen kanssa sitten, koska ne saattaa mennä loppuun sitten. Ja just tästä setistä niin oli ihan taattuja hittejä oli kyllä toi Hardboiled Predator 2. Matkustaja 57 on vielä lippuja kyllä. Ja sit mun suosikki The Black Panther of Saulin. Ai. Se on kyllä hyvä. Se on ihan sika hyvä. Ja hei muuten sitten lauantaina on leffa Kirppiskin sitten 15-17. Ja itse asiassa mä ajattelin mennä myymään siihen. Mulla on noita videodieettifilmejä tuossa, noita DVDtä ja Blu-rayta, niin voisin mennä pistämään niitä siihen kaupaksi.
johonkin pöydälle notkumaan siinä sit, jos jollekin kelpaa muutamalla eurolla. Rokkimies on tulossa ekan kerran Cinemadroma. No niin, tervetuloa sitten vaan. Spielberg ohjasi AI-elokuvan Kubrickin muistiinpanojen visioiden pohjalta. Se omistettiin Kubrickin muistolla. Ja Kubrick on merkitty elokuvan tuotteessa. Joo, kyllä se näin on. Ja muistelin sen, että siinä pitkään oli se, että se meinaa itse tehdä sen. Mutta jotenkin musta tuntuu niin, että se oli lopettanut jo sen, että siis vaikka se olisi elänyt, niin se ei olisi välttämättä tehnyt sitä loppuun. Että se niin kuin ajatteli, että okei, tämä ei ole mun tyylinen elokuva. Sen takia se alkoi tekemään sitä Ice White Shottia. Mutta hei, tämä saattaa olla vaan niin kuin joku mun mielikuva, että ei nyt tämä ei ole tieto kyllä. Hei, The Wayne menee pötkölle. Ei mitään. Hyvää yötä, The Wayne. The Wayne 12! Elokuva varmaankin on The Wayneille ihan aika yleisesti tuttu jo. Tuleepa siellä nyt paljon mainoksia. Kuuluuko muuten yhtään sinne katsomoon toi, kun mulla on telkkari hiljaisella, niin kuuluuko se telkkarin ääni yhtään sinne? Kai se vähän kuuluu, koska toi pomppii toi. Mutta siis näköjään hyvin vähän kyllä. Niin, mä en tiedä, Kubrick se olisi kyllä aika vanha, jos se olisi nyt vielä elossa. Koska se nyt oli syntyykö se joskus 30-luvulla, että se täyttäisi, no okei, mä katson nopeasti. Stanley Kubrick, ei kun 28, eli sehän täyttäisi kohta 100 vuotta sitten. Jaha, Barbie tulee nyt näköjään mitä, 11.5. Ei kun 11.4. Mikki tekee temppuja. Miten niin Mikki tekee temppuja? Niin siis meinaat yleensä, siis mulla on tässä noise reduction on päällä kyllä, että No niin hei, jatkuu. I don't want no teenage queen. Want my rifle. A14. F14, mikä? My mama did my best. Joo, mutta ai saakin, rupes tekemään mieli kattoon toi Heartbreak Ridge taas uudestaan. Barbien yhteiskatselu. En ole koskaan nähnyt, mutta yhdessä voi olla parempi nähdä. No, en mä tiedä, se siis oli 11.4. se on mennyt jo. Onko se sitten ollut viime lauantaina sitten? Katoo ääni stereosta ja heittää soundit toiseen korvaan ja takas stereo. What? Ei mulla pitäisi olla stereoään. Tää muuten on arkistokuvaa tää. Tää missä tää... Sen huomaa aika selvästikin kyllä tässä. Toi missä näkyy toi yleisö, niin se on arkistokuva. Joo, ei siis mulla pitäisi kyllä mitään stereoääntä tässä kuulua. Että tää on monolle säädetty kyllä tää mikrofoni. Joo,
Tämä tosiaan kuvattiin 85, että tämä oli niin, tämän piti tulla, siis kuulemma Oliver Stone sai vihreätä valoa Platoonille. Se pystyi perustelemaan sen sillä, että hei, Stanley Kubrick on tekemässä Vietnamista elokuva, että niin kun kannattaisi nyt alkaa tekemään, koska siitä tulee varmasti hitti. Ja siis täytyy se huomata, että siis tähän aikaan vielä niin ei se mikään genre ollut toi Vietnam-elokuva, että Jesus H. Christ, you're not a writer, you're a killer. No niin, Gomer Pyle alkaa pää hajoa nyt ihan lopullisesti kyllä. Niin, mitä mun piti sanoa? Niin, että Platooni sai vihreätä valoa sen takia, joo, että Kubrick on tekemässä filmi. Mutta tämä myöhästyi tosi paljon, että tämän olisi pitänyt tulla jo joskus 85-86. Mutta ensinnäkin toi R. Lee Ermeyhän loukkaantui tosi pahoin. Se melkein mennäisi kuolla. Siis se ei liitty mitenkään elokuvan tekoon, mutta siis se on mennyt hakemaan jotain kinukkia. Siis kiinalaista takeawayta oli mennyt yöllä hakemaan ja sitten se oli ajanut kolari. Ja melkein niin kuin lähti henki pois. 4 kuukautta kesti siinä, että se pääsi taas takaisin kuvailemaan. $500 ohmin äänikortti ja kuulokkeet, niin huomaa vain. No joo, sulla on tosi hifi-laitteet kyllä siellä. Se on ihan totta, mitä Pamarin sanoo tuossa, että Kubrickin lavastus, Full Metal Jacketin lavastus ja yleensäkin Kubrick-elokuvien lavastus tuo vähän sellaisen oman sävynsä siinä, vaikka yleensä se saattaisi olla huono asia kyllä. Esimerkiksi Eyes Wide Shut, mikä pitäisi tapahtua New Yorkissa, niin sehän on lavastettu, ne kadut on lavastettu johonkin studio Lontoossa. Joo, siinä on vähän semmoinen uncanny feeling, että kyllä se näyttää ihan aidolta, mutta ei se, joku siinä on, että se ei ole aito. Rauli oli varmaan tommonen, kun oli ei kun Rauli oli sillä, että se on Howard the Duck, elokuva vuodelta 1986. Tuottajana George Lucas. I am in the world of ducks. Tämähän on hieno tämä pääräjähdys, että siellä oli käytetty, siis se on joku ilmapallo, mikä räjähti sieltä pään takaa. Vai oliko se niin, että se oli joku painepumppu? Ei, kyllä se on varmaan joku verinen squibi sitten. Tosi hyvin toimii kyllä. This is my Howard. There are many like it, but this is mine. This is my duck. J.K. sanoo, että itsellä Platoon menee Full Metalin ennen, mutta onhan tää klassikko siitä huolimatta. Joo, mikähän mun suosikki? No, mä en oikein tiedä, toi on aika paha kysymys. Kyllä Platoon on aika saakeli hyvä. Mutta täytyykö sä sanoa, että tää on kyllä varmaan semmoinen elokuva, jonka mä oon enemmän nähnyt kyllä. Tää on ehkä mun suosikki elokuva. No Apocalypse on kans tosi hyvä, mutta onko se sitten enää niinku sota-elokuva? Onko se ehkä enemmän tämmönen niinku seikkailu kautta matka pimeyden sydämeen. Tämmöinen vähän kuin outo seikkailuelokuva. What is your major malfunction, numbnuts? Ai, toi on kyllä hieno. Tätä silloin joskus Ossin tykönä katsottiin, että ai saatana, kun on hyvin tehtyjä ampumakohtauksia kyllä.
Ja hyvin niin kuin muotoiltu toi Squipin koko. Se on helvetin iso Squipi näkee, mutta se ei yhtään niin kuin törrytä, vaikka tuossa on tommonen teepaita niin kuin vaan päällä. Kaurin metsässä, se on kyllä kans tosi hyvä kyllä joo, totta kai. Mutta täytyy kyllä sanoa, että tää siis Full Metal Jacket on kyllä semmoinen leffa, mikä tuntuu, että se on niin kuin aina ollut olemassa. Tiedätkö, tää on niin kuin ollut koko ajan mun elämässä läsnä. Niin kauan kuin mä muistan, niin mä oon tiennyt tän elokuvan. Tästä muuten hauska juttu tulee mieleen, kun tää kohtaus ampuu päänsä tähän. Saakeli, toi on hyvä räjähdys. Aina mikä tuossa on vähän epäräjähdys, että niinku, eikö sitä niinku suusta purskahtanut yhtään verta, kun se noin paljon räjähtää niinku, tiedätkö, aivot seinällä. Niin, silloin kun se joku kerta tuli telkkarista, niin sitten se oli sponsoroinut kotipizzaa, niin sitten aivot räjähtää seinällä, niin sitten tulee nautinnon tarjoa kotipizza. Tää on hyvä siirtymä tästä tänne niin kuin sitten. Itse asiassa en kyllä tiedä, oliko se niin, että tääkin oli kuvattu jossain Lontoossa, vai oliko se niin, että tää oli kuvattu inserttinä sitten? Ei vitsi, jos tää on kuvattu Lontoossa, niin tää on kyllä uskomattoman hyvin lavastettu kyllä. Koska sehän se kaupunkisotakohtaus, niin se on kuvattu itä-lontoolaisessa hylätyssä kaasulaitoksessa. Mutta kai tämmöisen voisi siihen lavastaa kanssa. Me so horny, me love you long time. Me so horny. $50. $50 each. Me love you long time. Se on ainoa englanti, mitä tarvii, kun lähtee maailmaan. $50. Me love you long time. Me sucky, me fucky, me love you long time. Me love you too much. Joo, hyvät ampumiset, ei mitään CGI-paskaa kyllä. Suki, $5. Joo, mutta kyllä se varmaan on lavastettu sinne ja siis on tosi hyvä, niin kuin näyttää tosi realistiselta kyllä mun silmä. Joo, ja nämä palmuthan oli tuotu sinne Englantiin sitten niin kuin jostain, ne oli tuotu maahan. Ja tää kans kaikki niin kuin nämä helikopterit ja nämä tällaiset, niin joo. Se on kuvattu tuolla alaviistosta, niin periaatteessa sun ei tarvi kauhean pitkälle lavastaa noita palmuja ja näitä parakkeja, mutta en mä kyllä voi uskoa, että niin kuin mitään kauhean helppoa elokuvan tekemistä tää kyllä on. Eeli sanoo, että tämä random huutopotkukohtaus on ainakin ollut outo omasta mielestä. No ei mun mielestä, se vaan niinku vähän niinku tekee pilkkaa tuosta varkaasta, joka varas on ilmeisen niinku tosissaan tässä, mutta sitten toi Joker, koska sen nimi on Joker, niin se tekee vähän lekkeriä kaikesta, niin sitten se teki tästä tämän kung fu liikkeestä myös vähän lekkeriä. Et ei siinä mun mielestä mitään sen oudompaa. Joo, hienosti joo, tää niin kun, on kyllä niin kun nähty paljon vaivaa tähän kyllä tämän niin kun studion tekemiseen kyllä tähän. Tai siis tää alue. TET-hyökkäys, eli työelämään tutustumishyökkäys. Tuohon meilläkin, silloin kun mä olin vielä yläasteella, niin silloin harjoiteltiin TET-hyökkäystä täällä meilläkin kyllä Suomen kouluissa kyllä.
Tuotiin 200 palmupuuta Espanjasta, 100 000 muovista trooppista kasvia Hongkongista. No niin. Voisin kuvitella, että ei Kubrick ollut CG:n ystävä. Siis mä voisin kuvitella, että Kubrick olisi absoluuttisesti rakastanut CG:itä. Mutta siis tähän aikaan, kun tämäkin on tehty, niin ei ole voinut tehdä mitään CG:in. Siihen aikaan, kun Kubrick teki Ice White Shottia, niin silloinhan alkoi olemaan vasta näitä CGI-leffoja kyllä. Ja eikö se ollut niin, että CGI on siihen lisätty siihen orgiakohtaukseen, joku mikä peittää sitten niin kuin tietyn kohtauksen siinä sitten, ettei tullut NC-17 ikäraja. Mutta mä en tiedä, oliko se Kubrickin sitten niin kuin valinta vai mitä. Mutta siis Kubrick, koska se oli niin, tiedätkö, semmoinen täydellisyyden hakuinen perfektionisti, niin mä olisin voinut kuvitella, että se niin olisi absoluuttisesti nauttinut tuommoisesta elokuvan tekemisestä, mitä James Cameron tekee Avatareiden niin kuin kanssa, että niin kuin saadaan niin kuin asiat just eikä melkein niin kuin se haluaa kyllä. Täysmetallitakki. Niin, joo, siis Full Metal Jacket tarkoittaa se luoti. Full Metal Jacket on se niinku luodin se teräskuori. No joo, mutta silloin kun tämä on tehty, niin CGI-tä ei ollut juuri paljon ennen sitä tehty. Ja muistakaa se, että tästä seuraava elokuva on Ice White Shot. Eli Kubrick ei tehnyt mitenkään niin kuin kauhean niin kuin, tiedätkö, sellainen tiheeseen tahtiin näitä elokuvia kyllä. Joo, eli Joker on nyt päässyt sitten mikäs toi Rafterman on se kaveri, niin on päässyt sinne kirjeenvaihtajaksi tai toimittajaksi sitten tonne Vietnamiin. Joo, Combat Shock on kyllä aika hyvä. Leffan budjetti oli 30 miljoonaa, tuotti 46 miljoonaa. Ei mikään kauhean iso hitti siis ollut kyllä. Olisiko tämä jäänyt vähän ton Platoonin niin kuin jalkoihin sitten? Vähän niin kuin Platooni, niin kuin, sehän julkaistiin vuotta ennen tätä, niin se vähän niin kuin varasti tämän Thunderin sitten. Mutta aivan varmasti se on tienannut niin kuin toisen 46 miljoonaa nyt niin kuin kaikilla videotallenteilla ja sitten nyt nykyään suoratoistohommilla ja näillä. Kubrick suunnitteli holokaustileffaa Aryan Papers. Okei. Okay. Hitto, nyt vasta huomasin, että näin tuon filmin täälläkin Englannissa netistä. Ai jaa, mitäs sä Englannissa teet? Missäs päin siellä on Rainanas Englannissa? Näkeekö sen sieltä jostain niin kuin BBC joltain kanavalta sitten? Joo, ja sehän oliko se nyt niin sitten, että Kubrick meinasi tehdä tämä jo 70-luvulla siis Full Metal Jacketin, mutta sitten se sai kuulla, että toi on tulossa Apocalypse Now, ja sitä rupesi vituttaa ihan Se ei halunnut ikinä olla niinku samaan aikaan. Esimerkiksi hyvä esimerkki tästä on se, kun tuli toi Tohtori Outolempi, ja samaan aikaan tuli sitten tämä Fail Safe, niin ne joutui maksamaan sille kilpailevalle yhtiölle, hei,
julkaiskaa vasta niin kuin puoli vuotta myöhemmin tämä teidän elokuva. Se oli jotenkin semmoinen hirveän niin kuin vaikea tilanne siinä sitten, että Kubrickia vitutti, että ei vittu, samanaiheinen elokuva tulee samaan aikaan. Hän halusi olla se, joka on niin kuin valokiilas. Nyt siellä on Tet-hyökkäys menee. Siellä joukko työelämään tutustien tulossa portista sisään. Kornvaalissa huomasin, että tämä TV5 näkyy suoraan netissä. Niin joo, sä kattelet jostain nettisivua. Mistä nettisivulta? Onko se joku ruutu.fi tai joku semmoinen? Tuossa kun istuvat, niin kuvat still-kameralla niin, että valokin taittuu linssiin paikallaan oleva. Mä en tajunnut tätä. Tupuku, sol brother. Tupuku, no sol brother, tupuku. Joo, tettiläiset rynni. Joo, ei siis ei mitään kysettäkään, jos tämmöinen elokuva tehtäisiin nykyään. Etteikö tässä puolet olisi tehty niin kuin CGI-nä. Siis kun vielä myöhemmin tulee se kohtaus, missä ne ampuu sitä rauniorakennusta ja siinä on varmaan niin kuin 1000 squibia räjähtelee siinä. Ihan varmasti tehtäisiin squibit. Ihan varmasti se, kun se ampuu itteensä suuhun se pile, niin se olisi tehty CGI-nä. Ihan varmasti, kun se ampuu tuota Hartmania rintaan, niin se olisi tehty nykyään sopteella niin kuin komposoituna efektinä. Kyllä näissä on. Kyllä te tiedätte, mitä mä mietin, että siis näissä on niin paljon enemmän tämmöistä orgaanista, oikean tekemisen meininkiä kuin sitten tässä tämmöisissä. Ei vaan, nykyään tätä varmaan ei edes kuvattaisi, se tehtäisiin AI, pistettäisiin tekemään. Joo, niin että kuvattiin oikeassa valossa. TV-kaista. Joo, Anton Hurja, nyt mä tajusin. TV-kaista siirtää paljonkin ihan oikealle, ettei paljon ees viivettä. No joo, okei, no hyvä. Joo, siis jos taas nykyään tehty, toi olisi niin kuin green screen ja toi tausta, se ei olisi oikea tausta, mikä siellä on. Suuliekit olisi kaikki CGI. Ootko kuullut Scorsesen uudesta elokuvasta What Will Happen in the Night? Ilmeisesti psykologinen kauhu. No en kyllä, mutta nyt olen. CG-virhe on aina niin paskan näköistä, se ei koskaan näytä naturaalilta, kun ihminen esittää, että ammutaan ja editoidaan myöhemmin efekti. Irishman on hyvä. Joo, se on vitun hyvä esimerkki siitä, että se näyttää niin paskalle kyllä. Hei, mainoskatko. Joo, toi tuli ihan hyvään aikaan. Joo, siis Irishmanin nämä efektit on tosi paskoja. Siis kun se menee niinku fiilis. Siis niinku, musta tuntuu aina niinku elokuvan tekijöiden laiskuudelle toi. Ei vaan viittitä tehdä. Mutta joo, mä ymmärrän, että siinä on niinku muutakin, tiedätkö, varmaan tuotantoyhtiö vaatii, että hei, älkää, ei mitään sit oikeita pamautella siihen. Meinaan niinku, ihan tosi, siis ne on jo vaarallisia. Siis vaikka se kuinka huolellisesti tehdään, tuommoinen paukkupatruuna tai joku tämmöinen squipiräjäytys, se on silti aina vaarallinen ja aina riskitekijä. Että niin kun, ne olisi varmaan 80-luvullakin tehnyt sen sillä lailla, mutta ei ollut muuta vaihtoehtoa. Menenpäs muuten kuselle. I don't know, but I've been told the pussy of Eskimo is mighty cold. Ville on kusella taas. Täällä ei kyllä ole Eskimon pillua lähelläkään. Whoops! Kusella taas.
Mä olen kusemassa uudestaan. Mä olen kuselmassa. En enää kuse enkä yrjääkään enkä paskannakaan. Aina vaan uudestaan hai koola taas. Olikos mulla vielä yksi kokis? Oli mulla vielä yksi kokis. Ai saakeli, tää olikin vielä. Oho. Oliks mulla toi? No, ei se mitään. Otetaan tämmönen. Mun mielestä mulla oli yksi tämmönen pieni ja yksi tämmönen iso vielä. Mutta onhan tässä nyt elokuvaa vielä jäljellä, niin otetaan iso vaan. Joo, mä veikkaan, että sisun efektit on lähes täysin tehty kyllä niin kuin tiedätkö. Tietokoneavusteisesti, ellei sitten ne ole jotain tämmöisiä ilmoja. Se on toinen, mitä nykyään käytetään paljon, on semmoinen painoilma. Meilläkin oli joskus semmoinen Trashfeedillä semmoinen, eli siihen vedetään semmoinen ilmalataus ja se pölläytetään, niin se näyttää ihan aika hyvältä kyllä. Ja se on huomattavasti turvallisempi kyllä kuin toi niin kuin räjähde. Joo, se on kanssa justiin kun ammutaan noilla niin kuin, tiedätkö, blankki. Siis ammutaan niin, että CG:nä tehdään ne liekit, niin ei se vaan näytä aidolta, siis kun ne ampuu. Niin se niin kuin näyttelijän reaktio siihen ei ole semmoinen, mitä oikeasti se on, jos sä oikeasti ammut. Se jää niin kuin siitä jo kiinni kyllä. Joo, ja siis paitsi että porukka on kuollut squipeihin, niin siis on tapahtunut pahoja onnettomuuksia. Tiesitkö sitä, että esimerkiksi Stallonelta meinasi lähteä sormi irti siinä kun First Bloodissa, eli Rambo 1, kun ne äijät ampuu sitä ja se hyppää sen jonkun puun rungon ylitte, niin siinä on niitä squipejä on siinä puurungossa, niin se löi käteensä väärään paikkaan ja se pamahti siinä ihan niin kuin kohdalle. Meidän sormi lähtee irti kokonaan. Joo, me käytiin Apassin kanssa katsomassa se Fall Guy. Siinä oli oikeita stuntteja, mutta kun niitä on pitänyt tehostaa sillä, ne näyttää feikeiltä. Joo. Oliko siinä joku semmoinen, että joku hyppäsi niinku hissikuiluun, tai sieltä niinku tästä maisemahissistä, ja sitä on kyllä, ei se kyllä kauhean mielenpainova elokuva kyllä ollut. Nimittäin Syksyjätkä. Hei, nyt jatkuu. Ei vielä, tulikin vielä HBO Max-mainos. House of the Dragon. Kukas teillä onko te kattonut House of the Dragon? Nyt jatkuu. Fried Cheese Macaroni Ball on käynyt Lontoossa Kubrick-arkistossa. Selailin läpi hänen papereita muun muassa Hohdon Jackin leikekirjan, jota Nicholson selailee leffassa. Oli myös Kubrickin voittama Jussi kunniakirja. Mitä Kubrick on Jussi-palkinton saanut sitten? Tai kunniakirjan? Luutemppelissä ei... Tässä on tämä mies, mistä mä puhuin aikaisemmin. Eli tämä näyttelijä, joka nyt ampuu sitten konekiväärillä noita lapsia ja naisia tuolla alhaalla, niin hänen nimensä on se Tim Culkin, vai mikä se oli se... Nyt täytyy taas katsoa, että mikä se nyt oikein oli. Niin.
Voi perse, mä en taas löydä sitä. Otan nyt. Tim Colcary. Tim Colcary on tämä mies, joka on sen konekiväärin kanssa, niin hänen piti näytellä Sergeant Hartmania sitten, eli kouluttaja. Ja R. Lee Ermey veti niinku sen roolin sit vähän niinku hänen nenän edestä. Se oli niinku luvattu jo sille kyllä jo, mutta niinku sitä vitutti ihan vitusti ja ihan ymmärrettävästi kyllä. Kubrick lähetti sille kirjeen, että mä oon tosi pahoillani tästä, että näin on, koska se oli ollut niinku 8 kuukautta jo siinä sillä, että kohta alkaa kuvaukset. Ui, harjoitellut repliikkejä, käynyt näissä kaikissa, tiedätkö näissä kuvauksissa, missä oli niinku varmaan satoja, ellei tuhansia ihmisiä haastateltu siihen eri rooleihin ja vetänyt sitä roolia. Mutta Kubrick kuitenkin päätti, että ei vitsi, tämä R. Lee Ermey, se on niin kova äijä ja se on niin aito äijä tähän ja hän haluaa sen, että vaihdetaan sitä äijää. Sitten se oli kumminkin hyväksynyt vielä ton roolin sitten, vaikka vitutti, niin oli hyväksynyt ton ihan naurettavan pienen roolin tossa. Oliko siinä vielä semmonen, että se oli vielä niin kuin, se oli hyväksynyt sen roolin niin kuin pitkin hampaa ja sanonut, että vittu mua vituttaa, niin siitä oli vielä niin kuin, tiedätkö, se oli kuvannut sen ja sitten oli vielä tullut kirje, että hei, sori, mutta tämä sun kohtaus on leikattu pois tästä kokonaan. Mutta se oli kuitenkin palautettu sitten siihen. Toi äijä muuten on se äijä, mikä on tuossa monessakin action-elokuvassa. Mä en ikinä tiedä ton nimeä. Se on muun muassa Hiddenissä, se on se yksi niistä poliiseista. Marlon Brando on mies saanut Jussi kunniakirjan 50-luvulla, sanoo Ghost Dog. Oh jaa, hei, tää on mulle ihan uutisia kyllä. Get some! Joo. Clockwork Orangesta sai Jussi kunniakirjan, oli kirjoitettu suomeksi. Oh joo. En mä tiedä, että Jussi Gaalat antaa jotain kunniakirjoja ulkomaisille. Tuossa on toi näyttely, mikä on Dirty Harry 4:ssä puolilegendaarisessa hissikohta. Oh joo, varmaan just puhutaan tässä samasta äijästä, mikä kävelee tässä edessä, millä on rööki kädessä. Mä itse asiassa en miettinyt Dirty Harry, mä mietin vaan sitä Hiddeniä. Tuo varmaan näkyy tuolla vasemmalla ihan taustalla varmaan näkyy just jotain lontoolaisia vedenpuhdistamolaitoksia. Mikäs nyt on nenä menee tukkoon? Joo, Rafterman oli tää toinen, joo. Mietin tuossa aikaisemmin hetki, että mikä se nimi olikaan. Rafterman. Tää on kans hauska äijä. Mä en tiedä kuka tää näyttelijä on, mutta tää vanha ei. Tää on hauska ääni. Rauhan symboli. Sick joke.
Joo, mun mielestä tässä niinku kohtauksessa toi Joker kertoo, niinku, että mikä tämä elokuvan rakenne on, niinku, yin ja yang. Jatkuvuus ja dualistisuus. Mikko Heinonen, joo. Tää on vähän tämmönen extempore live, mikä tuossa keksin tuossa päivällä sitten, että tuli kuitenkin Full Metal Jacket, ja kun ei ole nyt viikonloppuna lähetystä, kun on Cinemadrome, niin katsotaan Full Metal Jacketti tässä, ja eihän tässä nyt kauheasti jäljellä tätä ole, että olisiko siinä joku vajaa tunti sitten vielä. Mutta ei ole pitkään aikaan ollut näitä tämmöisiä lähetyksiä. Arkilähetystä. Ja kerrankin mielenkiintoinen leffa. Hyvään aikaan. Joo, nythän tulee toi Adam Baldwin tähän. Ja se näyttelee sitä Animal Motheria. Ja kuuleman mukaan Schwarzenegger olisi pitänyt olla se. Ja tässähän tulee tää legendaarinen juttu, kun toi on ottanut parikymmentä kertaa uudestaan ton sama, että Adam Baldwin oli siinä olta. Se oli vetänyt aina erilaisen roolisuorituksen. Kubrickille mä sanoin, että hei, otetaan uudestaan. Ja sit Adam Baldwin oli sanonut niin kuin ääneen, että oh man, what does this guy want? Niin kuin hermostunut Kubrickille, joka on siis tunnettu siitä, että se ottaa pitkiä otoksia. Niin Kubrick oli kääntynyt sitä kameran takaa, että sanonut Adamille, että how about some better acting? Ja mennyt takaisin kameran taakse. Koko kuvaryhmä oli ollut kauhusta. Ei vittu. Nyt tää jätkä, se alkoi vittuilleen Kubrickille nyt. Nyt lähtee. Tässä on siis Adam Baldwin. Alkoi telkka törkkimään jo 3. kertaa. Helvetin hyvän näköinen leffa. Joo, siis on. Ja yleensäkin kaikki Kubrickin elokuvat on niin kuin omintakeisesti, niin kuin, myös omintakeisesti kuvattu kyllä. Eikö toi joku John Wayne läppä? Kävin aikoinaan Platoonin Bristol leffateatterissa keväällä katsoa. Se oli silloin 16-vuotias. Aika kova. Mä en ole kyllä Platoonia elokuvissa valitettavasti nähnyt kyllä. Mutta Rokkimies on nähnyt. Penis of my shit! Joo, Kubrick oli semmoinen ohjaaja tosiaan, että se niin kuin ei pysty, että mä en tiedä, mä oon palkannut sut näytteleen tähän, mä tykkään, että sä oot hyvä näyttelijä, niin mä haluan, että sä näyttelet hyvin. Mä en tiedä, miten se on, mutta mä kyllä sanon sulle, kun mä en tykkää siitä. Ja niin se oli joka filmissä. Täytyy kyllä sanoa, että ei tässä TV-lähetyksessä, tämä ei ole kyllä mikään 4K-TV-lähetys kyllä, että tämä on, ei kamala hyvä kuva kyllä, että olisi pitänyt katsella melkein se tästä sitten. Sitten mä en pysty pysyyn tarkasti perässä, että koska teidän menee noin mainoskatkot siihen. Animal Motor ei kyllä ikävä kyllä ole Amerikan Baldwinin suku. Siis mä oon aina luullut. Okei, tää on kans mulle uutisia.
Että se on joku pikku Baldwin. Baldwin poikapuoli. Nykytelkkarit häviää toimintavarmuudeksi aina 60-luvun 60 kuvaputkitelkkari. Joo, näissä on nykyään niin paljon enemmän elektroniikkaa kyllä, että niin kuin, se on ihan totta. Nyt tää Hiddeni kuolee tossa, kun se räjähtää se joku pommi. Mitäs mieltä Ville on Kauriin metsästä? No siis se on modernin amerikkalaisen elokuvan yksi isoimmista klassikoista kyllä, että sehän oli hirveä Oscar Harvan aikana, eikä syyttä kyllä, on se. Se olisi kyllä loistava, täytyisi kyllä katsoa uudestaan. Ehkä vähän liian pitkä elokuva, sit jos joskus tulisi telkkarista, niin liian pitkä elokuva yhteiskatseluun kyllä. Sinne kuoli Hiddeni. Joo, nykyään jos toi olisi tehty, niin noin niin kuin isot räjäytykset olisi saattanut olla oikeita, mutta sitten noin kaikki tuo sivulla olevat, niin ne olisi ollut CGI. Nuo pienet palmut taustalla näyttää muuta. Mäpä yritän katsoa, mä en ole kiinnittänyt huomioon, mutta koitetaanpas kiinnittää huomioon siihen. Bruno Ryksek, höpö. Muistan, kun kuvaputkia telkkua piti hakata, että värit pysyy. Joo, hei, siinä kyllä alhaalla lukee toi teksti, mutta niille, jotka tulee kesken lähetyksen, niin täällä pyörii siis televisiossa nytten Televisio 5-kanava, ja sieltä pyörii Full Metal Jacket-elokuva. Mä koitan parhaani mukaan seurata chattia ja kommentoida sit myös tätä itse elokuvaa. Siellä varmaan joku Rauli tai joku semmoinen tietää sitä, onko noin aitoja tankkeja, mitkä olisi kuulunut jenkkikalustoon sitten Vietnamin sodassa. Mä voisin olettaa, että kyllä varmaan, koska Kubrick on ollut kyllä tosi täsmällinen tässä. Tämähän on Steadicamilla kuvattu, ja Steadicam ei ollut mitenkään kauhean tai siis se oli aika kohtalaisen uusi juttu Steadicamit. Vielä tähänkin aikaan huomataan, että ollaan kuitenkin vielä vuodessa 85, kun tämä on kuvattu. Ja se tosiaan, mä oon sanonut aikaisemminkin tämän, mutta siis se oli kummallista. Tämä oli mulle uutisia kanssa, kun mä tänään luin tosta, niin siis tämä sotakohtaus oli kuvattu ennen kuin se on se treenikohtaus se. Jotenkin tuntuu kummalliselta, miksi se on niin päin tehty, että niin kun, voisi olla niin kuin järkevämpää tehdä ensin se harjoittelukohtaus, että kaikki tutustuu toisinsa tällä. Mutta nyt ne niin kuin meni heti syvään päähän sitten, kun me kuvaan tätä niin kuin vaikeinta kohtausta. Ja tämä tosiaan oli lavastettu tämä Vietnam sinne niin kuin joku itä-lontoolaiselle, entiselle johonkin vedenpuhdistamolle, vaikka kaasulaitos vai mikä se oli. Joo. Se oli tosiaan hylätty ja se oli purettavi, se piti purkaa muutenkin. Ja Stanley Kubrick olisi kuulemma halunnut räjäyttää dynamiitilla nämä talot paskaksi, mutta se ei saanut lupaa siihen. Ai että nämä on hienoja, nämä on ihan älyttömän upeita kun nämä räjähtää palasiksi. Niin kuin noin monta luodinosumaa tulee. Ja kuulemma 3 päivää aina kesti niin kuin järjestää uudestaan tommonen niin kuin, kun ammutaan seinä niin kuin reikiä täyteen, niin 3 päivää kesti panostaa uudestaan. Siinä menee ehkä joku 20 sekuntia, kun noin posahtaa, mutta 3 päivän duuni meni siinä. Joo, Victor Rostavili oli toi, mikä äsken se Hidden äijä, mikä sanoi jo. Mietin samalta, olisiko oikeastu edes siinä, että olisi brittikalusto käytössä. Niin, kun mä en tiedä, mä en oikeasti tiedä, minkälaisia panssarivaunoja oli amerikkalaisilla Vietnamissa. Mä en näe semmoista eroa kyllä tossa.
Mä. Jotenkin hauskalla toi leikkaus tosta, että niin kun, tää niin kun periaatteessa tää vaarallinen tilanne vaihtuikin yhtäkkiä niin kun riemuksi tämän musiikin myötä. Onks tää se biisi, se Surf joku? Kaurimetsä julkaistiin alun perin vain muutamassa paikassa vähäksi aikaa. Sitten se voitti Oscareita, niin sitten julkaistiin maanlaajuisesti. No itse en kyllä tiennyt. Surfing-biisi on ennen sitä John Wayne. Okei. Mikäs biisi tää, mikä on tää? Eikö se ole jossain suklaamainoksessa muuten tää biisi? Siis mieti tämmönenkin kuva, niin kun valmistella tämmönen kuva, niin kun pitkä tämmönen niin kun dolly-kamera-shotti, missä niin kun tapahtuu noinkin paljon toimintaa, siellä tausta palaa ja siis isoja rakennuksia palaa. Siis noi ei ole mitään pieniä tulipaloja, mitä tuo palaa. Ai. Niin, että varmaan toi helikopterikin on tuotu sieltä jostain Filippiineiltä, niin varmaan noi tankikin samaa hintaa on tuotu sitten. Ai niin joo, Pink Flamingossa on toi sama biisi, joo. No niin hei, Sampolalle hyvää yötä. Tämäpä mieluisa ylistys sanoo mämmit naamalle. Oi jumalauta! Yes! Ensimmäinen superchatti varmaan viikolla ikinä saatana tullut ainakin moneen 10 vuoteen. Ghost Doggi heittää 2 euroa. 201 avaruusseikkailu on paras Kubrikki ja leffa. Todellakin. Se pistetään nyt top-listalle siinä sitten. – 2001. Yes, tuli. Kiitos Ghost Doggi. Ja se on munkin valinta kyllä. Poontang. Ehkä niinku kaikkein parhaiten ehkä just tässä Full Metal Jacketissa tulee niinku myös tämmönen Stanley Kubrick-elokuvalle ominainen, tiedätkö tämmönen tosi synkkä ja kummallinen huumori tulee. Tää justi tässä oli ruvennut vetään käteen ja sitten saanut kuulon kallo. Ei vittu, Janne S, Shining! Sieltä alkaa tulee. Pitäisikö oikein pikkulauantai viski ottaa sitten kyllä? En tiedä kyllä. Mutta kiitos Janne S. Shiningi, no se on kyllä Shiningi. Kyllä Shining on ihan omaa luokkaansa kauhuelokuvien saralla, ei sitä mihinkään pääse. Jack Nicholsoni, top notch. Se on vähän vaikea sanoa, että siis onko Shining Jack Nicholson elokuva? Meneekö se kategoriaan Jack Nicholson vai sitten kategoriaan Kubrick sitten? Että jos pistäisi niinku tekijöiden mukaan noita niinku leffoja hyllyyn, niin menisikö se sitten Kubrick hyllyyn vai Nicholson hyllyyn? Vittu. Onneksi ei ole semmoista järjestystä meinaan. Tossa menisi kyllä hermo tommosessa järjestelyssä. Tämähän on kriittisintä tulkintaa myös sitä viihdesirkutuksesta, mitä
Joo, kyllä. Ja siis vähän niin kuin, joo, nyt kun sanoit, niin vähän niin kuin tämmöinen prekursor tämmöiselle justiin mediakriittisyydelle, mitä tässä nyt selvästi tehdään. Niin kuin, että niin kuin Oliver Stonehan vetää sitä sitten, Natural Born Killersin vetää sitten ihan, niin vetää sitten omalle tasolleen, mutta tässä on vähän tämmöistä media, parodia mediasirkuksesta ja myös niin kuin siitä sen vaikutuksesta niin kuin ihmisiin ja yhteiskuntaan. Vietnamit varastivat meidän vapauden ja antoi sen huorille. Niin se Surfing Bird oli se ja muistakaa muuten toi 2001 avaruusseikkailuefektit, niin nehän on lähes pääsääntöisesti ne on siis kuvattu on kamera. Eli siis ei olisi optisia efektejä. Koko ajan näkyy kamera. Niin just, koko ajan näkyy kameramies. Koko ajan näkyy äänipuomimies tossa. Tässä muuten hauska yksityiskohta tässä kohtauksessa, missä tämä Matthew Modine antaa haastattelua, niin tuo taustalla tuo lukee toi Matt Kiang ja sitten lukee Le Knock sen alhaalla, niin kuin näyttelijä. Niin se on sen naisnäyttelijän tai lapsinäyttelijän nimi, joka lopussa paljastuu siksi sniperiksi. Ja tuossa se sanoi, että hän haluaa olla ensimmäinen, tiedätkö, niin kuin, first kid on my block to get a confirmed kill. Ja se on se näyttelijä, kenen se hahmo se tappaa, niin se on ensimmäinen hahmo, ketä se tappaa. Tämä ei ole varmastikaan sattumaa kyllä. No niin, nyt on Tubuku, Alabama Black Snake, Tubuku. Number one fucky. Me want sucky. She hit you every time. Me fucky pussy, fucky sucky. $15, buku money. Pum pitkästä aikaa. Tämä samanlainen on tinkit on hinnan samalla lailla 10 kuin sillä edelliselläkin kyllä. Ai ja toi se on oikein $5. Noniin, tubuku. What is this shit? Mitä So better, tubuku. Tubuku. Tästä on muuten juhlajätkiin otettu se, että onko pannut Ritua, eikö Ritu antanut persettä, että ei kyllä Ritu imis vaikka hissin vitoseen, mutta iäne, mutta niin kuin se on tästä otettu, tai pieni variaatio tästä. Niin, on kameraefekti, siis tarkoittaa sillain, että se on kuvattu koko efekti kameralle käyttäen erilaisia tekniikoita. Eikä sitä on jälkeenpäin muutettu niin kuin. Hei, mainoksia. Joo, täällä tuli hyvän kohta. 2001 efektit pääasiassa kaikki on kuvattu niin kuin siihen kameralle ja ne on semmosena, miten ne näyttää lopullisessa filmissä. Niitä ei ole muutettu mitenkään niin kuin, tiedätkö, optisesti tai mitenkään sillä vaan niin kuin käyttämällä niin kuin erilaisia kikkoja sitten, pianoismalleja ja semmosia, niin ne on kuvattu siinä.
Siellä on muutama kuva esimerkiksi, kun se alus laskeutuu sinne kuuasemalle, niin näkee, että se valvomon ikkunasta, mitä siellä näkee, niin se näkee, että se on efekti. Se on varmaan niinku blue screeni vastaan kuvattu, mutta näitä kuvia ei kauhean monta ole se. Hei mitä, P. Jalonen 5 €, kellopeli appelsiini, synkkä näyttävä ja provosoiva klassikko, ja kiitos P. Jalonen, pörkölö. No niin, pistetään siihen. Se ei mene automaattisesti, jos ei käytä heittomerkkiä elokuvan nimen ympäri. Se menee sitten taas. Ai niin, pitäisi toi top-lista pistää sillä, että toi jälkeenpäin tullut menee ylemmäs, jos se on sama luku. Mutta joo, kellopeli appelsiini, se on klassikko, se on ehkä Kubrickin elokuvista ehkä omintakeisin elokuva kyllä. Se on niinku kummallinen dystooppinen visio kyllä. Kyllä niinku tulevaisuuden visio sitten niinku maailmasta, joka on muuttunut hieman erilaiseksi kyllä. Ja sekin ennakoi tiettyjä asioita mielenkiintoisesti kyllä toi. Mä en kyllä nyt oikein tiedä, että mistä toi veti toi Heksa veti sen Arnold Schwarzenegger jutun. Se olisi tosi out of place, jos Arnold Schwarzenegger olisi toi. Ensinnäkin Arnold Schwarzenegger olisi liian vanha tossa. Jos se olisi 85 vuonna, se olisi sitä samaa aikaa kuin se kuvasi Terminaattori, niin se olisi liian vanha siihen. Ja niin kuin ihan liian niin kuin, tiedätkö, poikkeava muista, se olisi hirveä lihaskimppu. Bum bum, taitaa olla yhä terminä siihen toimilla jossain päin Aasia. Ja Rainasi, hei, The Shining. Hyvä, Shiningille vedetään 2 lisää sieltä sitten kyllä. Minkäs takia toi ei muuten menisi? Mutta toisaalta Shining niin pistetään nyt uudestaan tohon, niin se menee samaan sitten. Eli Shining meni 7 johtoon kyllä sitten, kellopeli appelsiini. Shining, kellopeli appelsiini ja 2001 Space Odyssey. Kaikki on siis omalla tavallaan niin kuin ihan klassikkoelokuvia. Siis kaikki on noista niin kuin ihan 5 tähden elokuvia kyllä. Jes, siellä alkaa sota. Eli sieltä tulee 2001 avaruusseikkailu, Idis sanoo 249, Mikko Heinosen 249 sanoo, että 2001 avaruusseikkailu, Idis. Heitetään se lista. 2. 25. Meneekö se sitten kuinka korkea? Kai se tulee sitten, meneekö se vähän yli tästä? Nyt siellä on niin kuin tasapeli. Se pyöristää sen liian ärhäkkä. Se on 4,5 on toi avaruusseikka. Se pyöristää sen vaan liian. No joo, anyway. Kaikki 5 tähden klassikoita kyllä. Hei, jatkuu, filmi jatkuu. Barry Lyndon ihan 5 tähden, ihan loistava elokuva kanssa. Sanotaan näin, että mun mielestä niin kuin Outolemmen jälkeen, niin kuin, siis kaikki on omalla tavallaan klassikoita. Tai siis Outolempikin kuuluu siihen. Mutta joo, ehkä justiin Shining tai Full Metal Jacket, ne saattaa olla ehkä niinku semmoinen helpoiten lähestyttäviä Stanley Kubrickin elokuvia. Joo, niin kuin Rob Tomorrow sanookin just, että onko tämä Full Metal Jacket kuitenkin helpommin lähestä? Joo, kyllä. Oon ihan samaa mieltä. Aihe on tommonen, ai, toi paha.
Joo, Fear and Desirein näin ensimmäistä kertaa vasta vähän aika sitten. Ihan loistava toi Spartacus, katsoin senkin vähän aika sitten uudestaan kyllä. Tai siis oikeastaan ekaa kertaa. Ja Barry Lyndon on ihan sika hyvä. Se on sairaan hyvä. Jotenkin se Barry Lyndonin, niin siis se on ehkä näitä mun harvemmin nähtyjä Kubrickeja, mutta se aina vaan paranee joka kerralla kyllä toi. Hotel One Actual. Cowboy. Joo. Jos teillä on noita jäsenviestejä, tiedätkö, jos olet tukija tai supersäkki tai uijujui jäsen, niin jäsenviestillä voi myös äänestää Kubrickia tuohon listalle sitten, jos niitä on, sattuu olemaan siinä jäljellä. Mulla on muuten tämmönenkin nykyään. Lidlistä ostin tämmöisen lentokone, tämmöisen niskatuento. Oi jumalauta, siellä tuli Tutipuntti heitti jäsenviestiä. Eiku supersäkki, mitäs Tutipuntti? 10 €! IMDb trivia-otsikossa lukee, että Arnold Schwarzenegger turned down the role of Animal Mother of in order to start in the Running Man. Joo. Mä Apassillekin aina sanon, että no ehkä kannattaa aina niin ottaa vähän niin kuin with a grain of salt nää IMDb-faktaruudut. Mutta oliko sulla Tutipuntti joku Schwarzenegger, Kubrick-elokuva, mitä sä halusit äänestää? Joo, siis mä en todellakaan näe, että Schwarzenegger se olisi ihan out of place tässä. Pistetäänkö Tutipuntti toi jollekin leffalle toi 10, mikä nyt tuli tonne heittomerkeissä tohon. Heittomerkki toiminnolla tuli tohon listaan. Joo, nyt meni Arnoldin listan kärkeen. Äänestä Tutipuntti vaikka jotain offbeat-elokuvaa, vaikkapa joku esimerkiksi Fear and Desire. Kellopeli, selvä. Kellopelille heitetään se top-listan 10 sitten. Kellopeli Appelsiini. Se menee sitten kiistatta kärkeen kyllä. Joo, se on nyt kellopeli ja otetaan toinen tosta pois. 3 leffaa on listalla. Kellopeli, Appelsiini, Shining ja Avaruusseikkailu. Mä teen videon sitten jossain vaiheessa tuosta ykköselokuvasta sitten. Kellopeli, en ole tehnyt Kellopeli Appelsiina kyllä video kyllä. Mutta Excalibur sanoo, että ääni elokuvalle Shining. Oliko se Excaliburissa, taitaa olla tukijajäsen. Niin heitetään siinä tapauksessa 2 tosta toi. Tää on hienosti kuvattu tää sniper-kohtaus kyllä. Eli tässähän oli sillä, että tämä näyttelijä, joka näyttelee tätä mustaa jätkää, tätä 8-ballsia, niin se on sen niminen ukko kuin Dorian Harewood. Ja se oli tullut tähän leffaan siinä uskossa, että kuvaukset kestää vaan 3 kuukautta. Ja sitten
ne kuvaukset jatkuu ja jatkuu vaan, ja sitten ne oli niinku sen agentin kanssa neuvotellut isomman palkan sitten sille, että kuvaukset jatkuu, ja siis Kubrick oli aivan raivoissaan siitä, että hänet on niinku petetty nyt, että kun joku pyytää lisää rahaa. Ja sitten se oli niinku miettinyt, että okei, tämä hahmo kuolee. Sniper ampuu se. Oi saatana, kuin hyvä squibit on. Ja kuulemma tätä oli kuvattu 5 päivää tätä, että se oli tuossa makas tuossa mullassa ja siihen tuli lisää niin kuin luodin osumia ja lisää noita niin kuin seinät pamahtelee ja hirveä melu ja tämmönen niin kuin että voisiko se olla sen takia, että se on niin kuin pistänyt sen niin kuin kunnolla ottaa luodin iskua sitten, että niin vittumainen äijä vaan toi Kubrick, että se halusi niin kuin vaan niin kuin kostaa sen niin kuin tolle näyttelijälle sitten. Ihan hyvin voi olla. Joo, jäsen, kyllä. Jes, hyvä. Sakeli, kun ei se näytä tuossa viestissä sitä. Ainakaan, ei kun joo, näkyykö se muuten täällä? Ai sakeli. Jaa, niin se lukee täällä. Joo, mun täytyy ohjelmoida se näkyy tuolla chatinkin puolella sitten, tai toi mun systeemin puolella. He's hit 3 fucking Noihan se on oikeassakin sodassa, että sniperi niin kuin napsii sitten tolla lailla, että se niin kuin haavoittaa vaan. Ja sitten kun sitä mennään pelastaa, niin sniperi napsaa se seuraavaan sieltä ja tällä. Ehkä sitä ammuttiin kostoksi. Ai saakka, tää on upean näköinen kohtaus toi, niin kuin missä toi juoksee tonne. No, sitäpäsi, minkä takia noin muuten, ai kun niin joo, totta kai, kun ne ei tiedä missä se sniper on, niin sen takia ne ampuu vähän mihin tahansa tonne. Wikipediakin sanoo samaa Arnoldista. Hei, okei, voi olla, että se on ihan ok. Voi olla, että se on ihan totta kyllä, mutta oli... Vittu. Oho, pätkäskö täällä yhteys hetkellisesti? Niin, olin sanomassa sitä, että joskus nämä varmaan niin kuin elokuvan tekijät niin kuin pyörittelee ajatuksia ja heittelee ideoita. Mahdollisesti tiedustelee, että onko tämä mahdollista. Ja sitten toi tulee niin kuin sieltä vastausta, että joo okei, sori, että mä teen Running Mania ja ne. No joo, onhan kyllä toi Animal Mother, niin onhan se vähän semmoinen buffin kokoinen äijä, että niin kuin se voisi ollakin. Ja se on kirjoitettu muskelikkaaksi. Oi, kun on mehukkaita. Siis todella mehukkaita squipejä. Olisiko kohta kakalle taas? Ja tää oli kuulemma tosi vaarallista tälle näyttelijälle tänne Baldwinille, että siis toi oli M60, se on helvetin iso ase ja siis noi paukkupatruunat, mitä siihen menee, on ihan älyttömän isoja. Niin, että vaikka ne on paukkupatruunoita, niin siis toi on hankalaa hommaa niin kuin ampua tolla lailla. Ja siis siitä niin kuin lentää kaikkea paskaa sirpaletta tällään, niin ei ole helppoa duunia. Että nykyään toi kohtaus tehtäisiin niin kuin, tää on hyvä kans tää. Ai. Nykyään se tehtäisiin CG:in. Kambodsassa olisi ollut mahdollista ampua M60, mutta ammuin vaan M16 tai AK-47. Kumpi oli parempi? Diskursiivinen.
Oho, kylläpäs tässä muuten aika on mennyt nopeasti. Että äsken kun mä katsoin kelloa, niin kello oli 10 yli 10. Nyt se on yhtäkkiä siirtynyt 5 yli 11. Joo. Joo, sitä justiin mä sanoin, että niin kuin Tutipunttikin sanoi, että siis IMDb ja Wikipedia voi, kyllä kuka tahansa voi editoida sitä. Okei, Wikipedia on ehkä vähemmän niin kuin huono siinä, että sitä varmaan yleensä niin kuin sitä tarkastellaan sitä tietoa paljon hanakavammin kuin noita IMDb näitä faktoja niin. Kaverin työkaveri ampui kamputsessa singolla lehmän. en mä kyllä menisi tommoseen, vaikka se olisi mahdollista. Joo, ja muistakaa tosiaan tämä, missä tämä on kuvattu, niin se on tosiaan se kaasulaitos siellä Itä-Lontoossa sitten. Tai joku tämmöinen kaasutehdasalue, niin kuin, mikä oli hylätty. Mahtava osuma taas kerran. Ja tässä kun nämä on kuvannut, niin tämä on kuvattu siis kylmänä talvena. Tai joku niin kuin justiin alkukevät tai joku tämmöinen. Ja siis tuo on vitun kylmä. Ja Kulman oli tehnyt sillä lailla, että joissain kohdin, kun oli tarpeeksi kylmä ilma, sitä niin kuin hengityshöyryä, ne oli tehnyt sillä lailla, että se on aggregaatti, joka tuottaa niin kuin lämmintä ilmaa, mutta koska se laite ei voi olla tuossa vieressä, kun se pitää saakelisti melua, niin ne oli jostain 200 metrin päästä sitten vetänyt sellaista alumiiniputkea, mistä tulee lämmintä ilmaa, ja se tulee niin kuin noiden näyttelijöiden ihan niin kuin kameran takaa, että se ilma niin kuin paikallisesti lämpenee sen verran, että näyttelijä voi puhua ilman, että suusta tulee höyry. M16 oli parempi kyllä. Eli suomenkielisessä Wikipediassa vaan on maininta tästä Arska-jutusta vai? Moni apena lähtee varmasti Suomessakin ampuun aidattuja leijonia. Niin, joku metsästysjuttu. Joo, en ymmärrä sitä. Niin kuin tuosta safari-meininkiä. En ymmärrä. Toikin toi taustalla toi tulipalo. Se on aika iso tulipalo, mikä tossa on. Payback. Mä tykkään, että tossa ei ollut mitään isoa puhetta tai mitään. Se on niin kuin, toi vaan sanotaan, let's go get some payback. Ja sitten toi sanoi toi Joker, okay. Vähän niin kuin tuossa Wild Bunchissa toi sanoo toi William Holden sanoo vaan, että Ernest Borgnine kysyy, että let's go. William Holden vasta, why not? Siinä kohtauksessa muuten oli ollut sillä, että siinä on ollut kirjoitettu semmoinen pitkä, semmoinen puolin sivun monologi, niin kuin, että jostain niin kuin, tiedätkö sä, elämässä, sankaruudesta ja tällä. Sitten William Holden vaan oli siinä niin kuin sanonut, se oli että ihan oikeasti Sam, että ei tämä kuulosta niin kuin yhtään siltä, mitä mun hahmo sanoisi. Ja Sam Peckinpah sanoi, no hei, mä oon ihan samaa mieltä. Revitään vittuun koko sivu siitä.
No niin, morjesta vaan Tommi Salolle, morjesta vaan kaikille, jotka on tullut vähän myöhemmin sitten. Joo, Kubrick tosiaan oli sitä, Kubrick-kulman, niin kuin oli edellinen kerta, kun se poistui Englannista sitten, tai varmaan viimeinen kerta oli se, kun se poistui Englannista, niin oli mennä vastaanottamaan 2001 Space Odysseyn Oscaria. Siinä on mies minun makuun. Se ei todellakaan tykännyt matkustaa, eikä todellakaan niin kuin mennyt lentokoneisiin, vaan sinne, kun se meni hakemaan sitä Oscariakin, niin se meni hakemaan sen laivalla. Se on aikamoinen merimatka, kun sä lähdet Lontoosta risteilyaluksella, lähdet tonne no ensin New Yorkiin ja siitä sitten, en mä tiedä menikö se junalla sitten tonne Los Angelesiin. Se on monta päivää kuule, sulla menee siihen. Meihin varmaan viikko, siis eikö se meri risteilyaluksellakin, eikö sekin mene joku 5 päivää tai joku se menee Atlantin yli tai jotain semmoista? Vai onko enemmän? Onko 12 päivää tai jotain silloin? Ei se varmaan toi tarkka ampuja, ei se tiedä, että se on sen takana. Niin, tää on tosiaan se Le Ging, mikä se oli 12-vuotias tässä ja tää kuulemma on kuvattu jotenkin sellainen erikoisella tekniikalla, jollain niin sanotusti niin kuin tärisevä hidastus tai joku semmoinen, että se valottuu niin kuin hitaammin se filmi, kun se pyörii. Jotenkin tällä, että se tulee vähän tommonen haamukuva-efekti siihen. Ai, tossa oli kans kyllä mahtava. Ja oli kuulemma sanottu oli sanonut, että tää on 12-vuotias tää näyttelijä ja siis kuten äsken huomasitte, noi squibit ei ollut mitään maailman pienempiä tossa. Ja siis noi on varmasti sattunut. Että se oli ollut ihan kauhuissaan sen jälkeen tossa, kun se oli kuvannut. Ja Kubrick, yhden kerran kun Kubrick sanoi, että eiköhän tää ensimmäinen otos riitä, että me ei tarvitse ottaa tätä uudestaan. Kun että selvästi niin kuin alaikäinen näyttelijä tossa ja siis vaikka niin kuin on tosi trooper, että on sillä mutta silmin nähden niin kuin oli kauhuissaan tosta niin kuin. Siis varmaan just tosta niin kuin, kuinka voimakkaita noi on noi squibit. Mutta hyvä, että meni kerralla purkkiin. Tuo oli tosi hyvän näköinen ampuminen. Semmoinen fun fact tästä loppukohtauksesta sitten, aletaan olemaan ihan loppusuoralla, niin oli kuvattu kohtaus, missä oliko se nyt niin Jokeri ampuu tämän sissin, se lopettaa sen elämän, niin oli kuvattu kohtaus, missä Animal Mother tulee, ottaa macheten ja lyö ton pään irti, ton lapsen pään irti ja sit nostaa sen irtopää ja sanoo, että that's nothing, this is something, kun se on se pää. Mutta sitä ei ole ikinä ollut missään poistetuissa kohtauksessa, mutta siitä on stillejä, löytyy netistä kyllä siitä kohtauksessa, missä sillä on se irtopää. En mä tiedä, jotenkin tuntuu, että ei se oikein sopisi tähän semmonen vähän niin kuin tämmönen liioiteltu raakuus tähän. Tää on mun mielestä just hyvä tää hetki, mikä tässä on. Hyvin rakennettu tää hetki tässä. Just tää tämmönen kuten lapsi katsoisi kuolevaa eläintä tiedätkö. Vähän pohtii, että mitä se miettii. Mutta mä haluaisin nähdä kyllä sen kohtauksen, mutta siis en mä haluaisi sillä että se pistettäisiin tähän elokuvaan, että mä haluaisin sitten nähdä sen kohtauksen. Let's get the fuck out of here. Oliko se justiin toi Daniel Baldwin, mikä se sanoi, että hän ei oikein tiedä, minkä takia se jätettiin pois, että se Kubrick ei ikinä sanonut sitä, mutta sitten se miettii, että kyllä se ehkä vähän on a bit too much. Ja se tuottaja Jan Harlaninkin sitä taisi. Oliko se Jan Harlani, se tuottaja, joka sanoi, että okei, että joo, ehkä tää on vähän liikaa. Ei se sovi tähän.
Mother Loving Rats. Tämähän on siellä kuvattu kanssa siellä Pinewoodin studiossa, tää loppukohtaus. Ja kuulemma tää oli tosi vaikea kuvata, koska ne on sisällä studiossa. Ja siellä on noita tulipaloja. Siellä on kuitenkin noita liekkejä, mitkä palaa, ja niistä tulee kaasua koko ajan. Ja vaikka siellä on tuuletus, niin ei se välttämättä toimi kauhean noin paljon, kun on liekkejä, niin ei se toimi niin hyvin kuin pitäisi. Et siellä oli tosi niin kuin ahdistavaa olla. Mä en itse asiassa ikinä Tommi, en ole nähnyt Salem Slotti. Oi ai säkel. Oi, se on tää pölykausi. Se varmaan pistää nenän tukkoon. Pistää aivastut. Mä olin pitkällä kävelylenkillä tuossa ennen lähetystä. Joo, Mämmit Naamalle sanoo oman teoriansa tästä loppukohtauksesta, että on vertauskuvallinen Kiirastulen kautta helvetin esikartanon ja siitä täysliekki. Joo, siis tää on just hieno. Kubrickin elokuvissa on hienoa, että nämä voidaan tulkita monella tavalla kyllä tää. Ei toi mitenkään huono tulkinta kyllä. Niin kuin mä tuossa alussa puhuin, että se on niinku, tää yin ja yang rakenne on se, että se niinku, tiiäksä, pojista tulee tappajia. Ja sitten tappamisen jälkeen pojista tulee taas niinku, palaa niinku siihen, kunnes heistä sitten taas tulee tappaja ja se sykli jatkuu niinku. Niin tämän jälkeen vissiin pitäisi olla se viidakkoveitsi juttu. En mä tiedä. Vaikka olenkin Goren ystävä, niin ei se sopisi tähän yhteen. Eli periaatteessa elokuva päättyy siitä, kun Joker on saanut ensimmäisen tapponsa. First confirmed kill. Tää on niinku Jokerin arkki. Oliko se niin, että joo niin muuten oli Vivian Kubrick. Joo, unohdin muuten mainita kokonaan, mutta Vivian Kubrick on tehnyt musiikit tähän. Hyvät musiikit kyllä. Tai mä en tiedä, onko toi niinku musiikkia varsinaisesti, se on niinku ambienssisävelmiä. Joo, eli nämä on niinku mikkihiirikerho nyt sitten. Vähän niin kuin lapsia partiolla. Tämä on muuten tosi pitkä tracking shot. Ne rakensi mitä? 1000 metriä, eikö 1000 feet, mitä se on sitten, 500 metriä tai jotain. Niin pitkän radan toho. Maria Mätäpillusta ja Kotiinpalon panofantasiasta. Hyvin suomennettu. Joo, ja myöskin elokuva loppuu siihen, kun Jokerin palvelus alkaa olemaan, tiedätkö, aika lailla lopussa. Ja myös se, että Joker on in the world of shit. Jotkut sanoo, että siivouskausi, mutta eipä ole tullut kuin koiranpennun paskoja siivo. Okei. Okay. Joo, Paint It to Black. Oliko tää Rolling Stones? Based on short novel by Gustav Hasford. Joo, se alussa sanottiinkin tossa. Voi vittu. Hienos. Lopputekstit katkes hienosti HBO Max-mainoksen. Just kun sulla on toi biisi alkaa, mikä palkitsee sut tällä ja vähän niin kuin, sä voit niin kuin mietit elokuvaa, niin ei.
Se meinaa niinku lykättiin siihen niinku julmasti sitten vaan niinku, tiedätkö, mainoksia päälle sitten, ei mitään lopputekstiä kyllä. Paint it to the black. Joo, hieno, loistava klassikko elokuva, että kyllä se on semmoinen elokuva, mikä aina on ollut meikäläisen elämässä läsnä, että ei kai sille muuta voi antaa kuin 10/10 kyllä, että tässä on tosi paljon tullut nyt puhuttua tästä kyseisestä elokuvasta. Toivottavasti tämä on ollut nautinnollista jossain määrin sitten, antoisaa tämmönen jutustelu. Mulle ainakin oli antoisaa. Mä en tiedä tästä Schwarzeneggerin jutusta ja oli siellä muitakin juttuja, mitä en ollut ennen kuullut. Ja toi oli ihan hyvä toi Vivian Black bongaus sitten tuosta lopusta. Mutta nyt hei rakkaat katsojat, mä haluan kuulla teidän taisteluhuutonne. Näyttäkää mulle teidän sotanaama. Nimittäin nyt on täältä Raatteen-tie, so you're a killer, let me see your war face. Elikkä kirjoita chattiin sotahuutosi, no niin. Jaa! Muistatte ton kohtauksen. Jaa! Ja se, kuka valitaan sitten, joka voittaa tämän palkinnon, niin se on elokuvapalkinto sitten. Ja tämän tarjoaa sitten Super Chat-jäsenet sitten, joita on sitten tuolla tässä on Supersäkki-jäsenet. Mulla ei ollutkaan tätä nyt tässä joita on seuraavat henkilöt sitten Yläpelti, Zamde, Team Ketunleipä, Timo M, The Wayne, The Sampola, The Kaippaaja, Someone Tre, Savikko 24, Ossi Los Angeles, Oisku 10, Niko Räsän, Niko K, Niko 75, Mikko Heinonen, Mies Pelaatasta, Markus Käänsä Kangas, Marko Säily, Marko Nama, Antti Kökkö, tai vaan Kökkö, Konero, kerran 2, Kalifornia Jani, Juuso Paakko, Janne S, Jakke Rautio, Juhani Mäki-Ainali, Henk Meisters, Harri Lokinen, Jokinen siis, tai mä en näe kunnolla tätä rivi. Freakazoid 85, Epis 313, Einari Keskiaho, Dunket, Dream Evil, Corday, CB Finn, Baritonisti, Eni 2595, Anket ja liity sinäkin Supersäkki-jäseneksi. Nämä ovat kanavan Supersäkki-jäseniä. Kaikki kunnia teille sieltä. Hienoa, että tuette kanavaa. Tämä on absolutely fantastic kyllä. Ja siellä tosiaan nyt sitten on tullut sitten 20 osallistumia tähän peliin. Vielä kerkiää heittää nimeä tai taisteluhuutoa siinä sitten ja yläpelkkoja arvoisesta lähetyksestä diskursiivinen kyllä. Hus pois, no ei sitten. Ja muistakaa sitten, että jos voitat tämän, niin videospace.fi kautta osallistu, niin sinne, mä unohdin kirjoittaa sen tähän läppärille, niin siinä pitää ilmoittaa ne yhteistyöt sitten, että tai siis mä otan yhteyttä sitten sen kautta, mutta siellä ilmoittaudutaan sen sähköpostiosoitteella sitten kyllä. Kirjoitetaan sekin nyt vielä siihen sitten tohon scrollitekstiin toi. No niin, heittäkää vielä. Vielä kerkiää. Siellä on kuitenkin siellä on vasta 22 huutoa tallennettu ja siellä pitäisi olla kuitenkin vielä varmaan paljon enemmän katsojia. Ainakin mun tiedot näyttää täältä, että siellä on vielä 131 ihmistä katsomassa, joten heittäkää huutoa tiskiin vielä. 10 sekuntia aikaa. 10, 9, 8, 7, 6,
5, 4, 3, 2, 1, 1,5. Joo, mä lisäsin tuohon scrollitekstiin, että videospace.fi kautta osallistu osoitteessa. Se kyllä lukee kyllä tuolla siinä kuvaustekstissäkin kyllä sitten. No niin, sieltä tulee hyvin nimiä vielä. No niin. Ei tarvitse ihan mitä tahansa saa kirjoittaa. Kuselle taas. Koustak. Mun täytyy hirveä kusihätä, mutta mä taidan mennä vasta sitten kuselle, kun tää on ohi. No niin, olisiko se siinä sitten, että kaikki viestit vastaanotettu sitten ja nyt päästään sitten Raatteen tielle sitten. Joo. Ai niin joo, eikö mä saanut vaihtaa tosta? Voi vittu. En mä muista, että mä en saa painaa tosta pois itteen. Nyt se on joku virhe, tää ei aukee tää enää. Ei vittu. Noniin. Voi perseen sut. Okei, sori. Pistäkää vielä uudestaan. Pistäkää nyt vielä uudestaan. Mä en saa painaa pois tosta kisanäkymästä. Pistäkää nyt vielä uudestaan. Kaikki voi pistää. Kirjoittakaa nyt ihan mitä tahansa sinne. Joo, joku hassu huuto tai jotain. It was my bad. Mä kämmäsin. En kämmää enempää. Ei vittu. Mä en oo Noniin. Joo, pieni hetki. Kyllä ne tulee siihen kyllä. Oi vittu. Ei vittu, nyt simppeli pieni virhe, nyt kun mä mokasin, niin nyt tää menee ihan päin persettä saakeli. No. Toivottavasti se nyt toimii tossa. Noniin. Viestiä. Laittakaa nyt vielä yhden kerran. Noniin. Himmel sukeltakaa. Nyt sinne tallentuu kyllä. Uno muuttaa maalle. Sexual Tyrannosaurus. Joo, sorry. Nyt mä käyn kusella. Kusen mittainen aika, että saa syöttää nimeä sinne. One last time. One last time. Mä käyn kusella ja sit pelataan oikeesti peli. Ei enää kuseteta. Kuselle taas. Mä menen kusemaan uudestaan. Menen kuselle taas. Ei viitti huutaa, koska kello on kohta 0:30. Ja vieraisinkin. Ei viitti huutaa, koska nyt on pikkulauantai ja keskiviikko taas. Ups, kuselle taas. Kuitenkin olin kusella taas. Uudestaan. Mä olen kusella taas. Kävin kusella taas. Noniin, nyt sitten pelataan se goddamn peli ja that's it, man. That's it. That's fucking it. Siellä oli äsken 22. Nyt ei ole kuin 15 ja varmaan puolet jo lähti, kun niitä alkoi vituttaa niin paljon toi. Ass Warriors. Noniin,
kun kello, kun tulee 30, mä painan valitse erän voittaja ja sitten pelataan deathmatchi tai raatteen-tie. Se on niinku viimeinen aika tässä nyt. Joo. We're the Ass Warriors. Martti Ahtisaari, Make P lisäsi sinne jo. Noniin, se on siinä. Ja sieltä valitaan nyt sitten erän voittajia raatteen tiellä. Siellä on nyt raatteentien taistelijat siinä ja osalla on kevlari päällä, jos on kanavan jäseniä siinä sitten. Ja sitten se lähdetään. Aloitetaan raatteen-tie. Katsotaan, meneekö tämä nyt liian nopeasti, kun valitettiin lauantaina, että menee liian nopeasti. Toivottavasti te nyt näette tämän pelin. Kyllä te näette tämän pelin. Tämä on keskeneräinen peli vielä, mutta alku on ihan lupaava. Ja sieltä se lähtee. Raatteen-tie, keskiviikon raatteen-tie, arkiraatteen-tie. Kuka sitä? Sieltä se lähtee. Skubakima tippu, Robomorro tippu, Jimmy Frost tippu, Kevlar suojasi, Tommy Lee Cooper ja Majoli kaatui, Kalifornian Jani suorisi, Kevlari suojasi, mutta hän kaatui heti, Rienasi kaatui, Kevlari suojasi, Ghost ja Mikko Heinosen kaatui, Janne S. suojeli Kevlari, Tommy Lee Cooper kaatui, Jukka P. oli Kevlari suojeli, Janne S. kaatui, perhana, Jukka P. kaatui, Friikasoit, ja Friikasoit tutipuntti, Vonslax kaatois ja Friikasoit ja tutipumppi viheltää, tutipuntti ja Kevlari suojasi viheltää, tutipuntti silti voitti, tutipuntti voitti, Kevlari suojasi perkele. Menikö liian nopeasti? Ja voiton tanssi oli Get to the Chopper. No niin, menihän se peli siinä. Oliko se liian nopea? Tämä on vielä huomattava, tämä peli on vielä vähän prototyyppiasteella sitten. No niin, hei, onneksi olkoon Tutipuntti. Supersäkki jäsen. Tiedän, että siellä on innokas kanavan jäsen, niin leffapakettia lähtee sinne sitten tulla. Ei ollut liian nopea. Mä parannan sitä vielä graafisesti tässä, mutta hyvä. Hei, no niin. Get to the chopper. Se on hyvä illan päättää tähän. Kiitoksia tosi paljon katsojille, että olitte tässä katsomassa mun kanssa Full Metal Jackettia. Tässä oli hauska turista, vaikka nyt eihän tämä nyt varmaan, en mä oikeasti kun mä katson leffoja, niin en mä kattele tätä, mä koko ajan pölise, vaikka siltä ehkä voisi tuntuakin. Mutta tää oli tämmönen arkilive, välillä tälläinkin, ihan virkistävää vaihtelua, toivottavasti teidänkin mielestä. Nyt mennäänpä sitten yöpuulle sitten pikkuhiljaa. Ja muistakaa tosiaan, että elokuvan expertit-video tulee lauantaina, ei ole live enää sitten viikonloppuna, mutta seuraavan viikonloppuna sitten mahdollisesti se Japen kanssa se Commando-yhteiskatselu, jos se saa kaikelta yhtäläisen kannatuksen sitten, kyllä, niin. Kiitos tosi paljon ja nyt toivotan tosiaan hyvää yötä ja hyvää loppuviikkoa sitten, kyllä. Nonni, ei mitään, so it's a bye bye. I don't know, but I've been told the pussy of video space is mighty cold. Feel good, feel good, No, 4 subscriberia tullut. Ei suotta hyvä.